Tämä jakso on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Iskun kanssa. Keskiviikko ja Jarkoni päivä. Ipe Pitkänen istuu tällä vanhalla sohvalla. Tuottaja istuu omalla pallillaan ja vastapäätä Siim Liivik aivan uudella Iskusta tänään tuodulla sohvalla. Kyllä vaan, edellinen sohva lähti pois alta ja oli pakko saada uusi sohva. Tää on kyllä erittäin mukava ja jämäkkä, että tässä on hyvä heittää Jarkonia. Kiitos vaan Iskulle nopeasta toiminnasta. Mitä äijät muuta? Eipä mitään. Oikeastaan todella niinku vähän ollut mitään tekemistä. Viime viikolla kävin katsomassa, kun noi kotimaiset kiekkoliigat pärähti käyntiin, niin kävin katsomassa mestaruussarjaa Espoossa. Ihan hullu meininki. Kiekko Espoo tuto. Joo. Jatkoajalle veny. Erittäin jännittävä jääkiekkoottelu. Muuten ei juurikaan mitään. Viime viikolla alkoi myös toi kotimainen liiga. Siellä on kierrokset käynnissä ja tällä viikolla jatkuu, niin oli kyllä mielenkiintoista nähdä, että siellä oli myös ihmisiä katsomassa, mikä on harvinaista, kun tälleen lätkää seurannut vähän NRiin, niin siellä ei ole ketään katsomassa. Et siistiä, että on tolleen hallit auennut myös yleisölle rajoituksin tietenkin. Kyllä, mä kattelin tällä viikolla. Äijä oli myös vierailemassa pormestarin luona tien päällä. Ei tästä nyt niin pitkä matka tuohon pormestari-officelle ollut, mutta mitäs Vapaavuorella oli heittää löylyä? Ei mitään. Hyvät setit oli herra pormestarin kanssa ja siinä oltiin Helsingin pormestari ja Helsingin sheriffi vierekkäin. No, mikä siinä? Mutta hei, kuluvaa kiekkokautta, niin meitsi ainakin odottaa viihdyttävää lätkää, viihdyttäviä persoonia. No, semmoinen on ainakin tänään luvassa, jos ei mitään muuta. Mutta mitä kuuluu tuottajalle? Tuottajalle kuuluu oikein hyvää. Saatiin tuottajakin ääneen. Tähän väliin olisi aina nätti värjällä jotain makeita viikonloppustoreja, mutta kyllä mä sanon, että mun elämä on niin seesti, että mulla ei ole mitään kerrottua. No, muksunkaan pelehtymistä on makeat aikaa sekin, että... Kyllä. Omat juttus on siinäkin. Itsellä ei ole vielä siitä kokemusta, mutta ei ole kyllä mitään muutakaan toisaalta viikonloppuna tapahtunut. Että. Minkäs siinä? Itse olin viikonloppu duunissa viiden jälkeen possessa ja putouksessa, että sai kyllä painaa. No joo. Se oli ihan sama, minkä kanavan laittoi viikonloppu niin päälle. Se oli siimin naama ruudus. Kyllä oli. Laitoin muistaakseni johonkin, että Jargonin alumni oli myöskin paikalla Arska Valliin. Mä en tiedä, missä sitä olitte. Olitte sitten molemmissa kimpassa. Ei, me oltiin possessa kimpassa viiden jälkeen, mutta viihteestä puheen ollen Arska Valliinhan on valittu joskus SM-liigan viihdyttävimmiksi pelaajaksi. Sitä palkintoa ei enää valitettavasti jostain syystä jaeta. Mun mielestä ehdottomasti kuuluisi jakaa. Tämä kaveri, jos olisi pelannut liigassa, ketä meillä on tänään vieraan, niin ne olisi ehdottomasti SM-liigan viihdyttävin pelaaja. No ihan varmasti. Hänen uransa ei vienyt liigaan asti, mutta vei kyllä aikamoiseen semmoisiin paikkoihin, että siinä olisi vähän ehkä Ipelläkin tullut äitiä ikävä niin sanotusti. Näki maailmaa, näki mitä on olla hokiammattilainen vähän pienemmässä valokeilassa. Tämä vieras sisään. Jargonin sohvalla istuu tyylikäs kosmopoliitti, herrasmies, joka on kuin kala vedessä missä tahansa tilanteessa tai maanosassa. Oli jo juniorivuosina kuuluisuus, eli legenda, jonka kaikki Helsingin yöelämässä tunsivat tai tiesivät. Kundi ottaa tilan haltuunsa rajattomalla itseluottamuksella missä ja milloin tahansa. Pelikaverien suurta arvostusta nauttiva todellinen joukkuepelaaja, joka piti omista aina huolta. Hahmo on aina ottanut pelikentät haltuun isoilla elkeillä ja teoilla. Ainoa suomalainen jääkiekkoilija, joka on pelannut maailman kovimmassa tappeluliigassa LNAHS. Mies on kiertänyt kotimaan kenttien lisäksi Britanniassa, Norjassa, Ruotsissa ja Kanadassa. Tervetuloa Jargonin showmies ja seuramies vailla vertaa Samuli Sämi Mykkänen. Wow. Kiitos. Kiitos isosti. Joo, mä mietin, kun mä oon kuunnellut teidän jaksoja, että mitäköhän tulee, kun teillä on aina huikeat introt, niin mennäs tuolla tippalinssiin. Kiitos paljon. Olet sen kaiken ansainnut kyllä. Kyllä. Jokainen on faktaa. Mites kun ei ole kuunnellut, kuka on ollut tähän mennessä semmoinen, mikä on jäänyt mieleen, mikä jakso? Joo, siinä on tietenkin pari jaksoa, jossa on paljon tuttuja ollut ja näin, mutta nostan ihan suoraan kortin. Melartti oli mielenkiintoinen kortti, en tunne herraa yhtään, oli kiva kuunnella ja Helge tietenkin omalla lepposuudellaan. Sami, terveisiä. Mitäs? On. Ja sitten tämä Kundi, joka on hankkinut näitä tutkintoja. Ilkka Vaarasua. Vaarasua, se on hatun nostainen asia. Kova jakso oli. Hyvä, kiitos. Mitä sä jäädä kuuluu tälle todella maailmaa todella erikoisessa tilanteessa, mutta miten se on äijää kohdellut tälle alkusyksyyn?
No ei toi ihan syksyltä vielä tunnu, että tota, mitäs tässä, kesä oli tietenkin erilainen niin kuin kaiken muillakin ja tässä nyt kun miettii, että mitä on tapahtunut, niin vaatealalla agentuurina, niin sitten on saatu tehtyä ja kehitetty uusia asioita, mutta tietenkin aika hiljaiselo on ollut ja on kerennyt tekemään kaikkea muuta, pelaa vähän frisbeegolfia ja tota, kävin viime viikolla tosiaan ekaa kertaa 6 vuoteen pelaamassa ihan oikeat golfiikin ja heti perään sitten perjantaina oli pakko mennä, että pari kertaa viime viikolla, niin kyllä tässä ihan hyvää kuuluu, kiitos. Hyvä, mä itse dikkaan tosta frisbeegolfista, se on enemmän ehkä itselle se. Mä en ole vielä golfia silleen, se on itselle vähän jotenkin liian ehkä herrasmieslaji, tai en mä tiedä. No mä lopettanut sen niinku 2 kertaa, että tästä tulisi nyt sitten 3. aloitus. Että. Mut se on kun pelannut pelin läpi, niin ei tarvii. Miten muuten, haluatko vetää tämän haastattelun ihan suomeksi vai lontooksi? We can do both ways, man. I don't care. All right, let's go. I'll drop in a couple of bombs here and there. Fucking love it. Yes. Tota, mennään suoraan asiaan. Sä oot tuolta IFK-junnuja. Kyllä. Ja tota, vai jokerijunnuja? Molempi. Kumpaa enemmän? No siis mä aloitin junnuna ihan aluksi niin Puotikylän Red Wingsissä. Tuolla Puotila Botby Gardenissa, missä on nykyään metroasema siinä päällä. Ja tota, tämä on tapahtunut varmaan jollekin muullekin teidän tota noin, niin vieraille, niin että iso broidi löysi Myllikän hallista lapun ja että soittakaa. Ja. Sitten soitettiin ja mentiin jokereiden 80 treeneihin ja sitten en muista mikä vuosi oli, mutta kaserin alussa siinä. Ja siitä sitten tuli pelattua monta vuotta jokereissa, kunnes saattoi tulla mahdollisuus päästä pelaamaan vuotta vanhempien kanssa IFK:ssa. Ja tota, 7-9 rinkiin, siinä oli silloin Hagmanin Nikke, Honkasen Jani ja muita kundeja. Ja Strömberin Mikko oli pitkään siinä vuosia. Ja pääsin sinne sitten pelaamaan ja menin. Ja mä olin sitä ennen tavallaan oli, ollut pakkina. Niin kuin ja tota, sitten IFK:ssa niin oltiin Honkasen kanssa pakkipari ja sitten meidän keltainen viiti, kun joutui aina fillaan, niin tota, se Laikkala siellä, joka oli coachina silloin, niin nosti mut hyökkääjäksi. Ja sitten mä pelasin pakki, kunnes jouduttiin villaan ja sitten mä pääsin välillä hakkaan vähän hyökkääjänä. Honkanen pysy silti villassa. Niin. No, mutta Hoki on Suomen mestari, mä en. Facts. Kyllä. Pitääkö muuten paikkansa, että tota, sä oot siis C-junnuihin asti pyytänyt huoltaa ja kiristää sun luistimet? Ihan varmasti. Kyllä, et mulla oli semmoinen fiilis, mulla on niin huonot nilkat ollut aina, tai siis mä en ole varmaan vaan ikinä reenannut kunnolla, niin mä en ole saanut niinku luistimia omasta mielestä tarpeeksi tiukalle. Mutta tota, nykyään kun käy tuossa skrinnaan, niin ei tulisi mieleenkään, että kukaan saisi vetää hirveän tiukalle niitä. Mitä löysempi, se parempi. No. Näissä tässä tapauksessa. Niin varmaan. Muistatko sä näistä ajoista, että kuka olisi ollut sun idoli silloin? Siis niinku NRI vai niinku ihan ylipäätänsä elämästä tai jääkiekkoilusta tai futis mitä ikinä. No kyllä silloin tuli harrastettu paljon eri asioita ja musa aina ollut niinku kans semmoinen kova juttu mistä on digannut ja sit ehkä semmoinen niinku Kledjut ja se juttu on sieltä niinku junnuista, että mutsi oli lentoemäntänä Finnaarin pitkään aikaa, niin aina tuli sitten että vähän uutta Kledjua ja lätkäkamaa ja kaikkea, että tota, kyllä mä dikkasin junnuna Michael Jacksonista, että se oli semmoinen itselleen kova, että mulla oli se punainen nahkatakki kanssa sitten. Ai ai. Kova, todella kova. Sitten kyllä, että niinku Kissi dikkas tosi paljon, ja sitten tietenkin kun Broidilla oli Kissi niinku, ja mulla oli Vaspi. Okei. Okay. Mä dikkasin niinku Vaspia silloin junnuna. Mutta siinä oli kaikkea, ja että en mä sitten tiedä idoleita ja noin Elvis aina. Mm. Tuo on makeet, että tavallaan ei ne tarvi aina olla ne idolit niinku siitä sun jääkiekosta tai mistä ikinä se, mitä sä harrastat, vaan ne esikuvat ja inspiraation lähteet voi olla ihan jostain muustakin alalta. Kyllä, siis ja totta kai pitää sanoa, niinku, että kyllähän mä dikkasin niinku lätkää. Et mä pelasin foodista, lätkää, korista ja meillä oli hyvä setup, että meillä oli semmoinen foodisjengi ja coach, joka tuo Puotikylän Valtissa, niin tota, se piti meistä sillä lailla huolta, että ne, jotka pelasivat lätkää talvisin, niin ne sai käydä pelaa lätkää. Ja sitten ne muut, jotka veti korista suuri osa, niin se oli koriskoutsi. Niin meillä oli kerran viikossa, jos oli tarpeeksi jätkiä eikä osunut päällekään, niin vedettiin sisäfutistreenit vaan ja pelailtiin. Ja muuten sai harrastaa niin kuin siitä talvisin ja kesällä sitten
kiekkoa tai niinku tota foodista vedettiin. Mut silloinkin sai mennä ja tulla, että meillä oli paljon jätkiä, jotka tosiaan harrasti kaiken näköistä. Mutta joo, piirimestaruutta ei ole, mutta hopeille tultiin joskus ja bronssille ja sielläkin semmoinen hauska, että mä olin veskari, mutta sitten välillä mä olin hyökkäin. Moni toimi mies. Mutta huomaatteko, että mut on viety pois sieltä puolustamisen roolista. Hyökkäys on paras puolustus, eikö no, näin? Niin. Kaveri, ei kavereiden mielestä kuin kärkyt. joo, sä, no, Jokerin Junnu, niin kuin sanoit, mutta jossain kohtaa, kun se tie vei sinne IFK:hon, niin sä oot semmoista ikäluokkaa, mikä aika IFK:lla on aika semmoinen, sanotaan niin kuin ne muutamat siinä 80-81 tätä osastoa. Niin, oot sä sanomassa, että vähän huonompi ikäluokki? Ei nimenomaan niitä huonompia, vaan erittäin hyviä ja pitkän uran pelanneet liigapelaajia, ihan niin kuin maajoukkue tähtiä sun muuta kyllä tullut siitä, niin tota, millaisia nuo junnuvuodet oli IFK siellä nuorissa? No siis oli IFK oli silloin, mä muistan, niin mehän oltiin, niin kuin se varmasti vieläkin on, että semmoinen iso paha ja vähän pelätty. Ja tota, meillä oli hyviä jätkiä, mä muistan silloin 80-vuotiaissa, meillä oli Loppi, Ryhäsen Sami oli kova pelimies silloin ja näin. Mutta sit mentiin niin kuin B-hen siinä ja 7-9 oli siellä, oli silloin Hagmanin Nikke ja tota, Ahosen Olli. Honkki ja Strömberg Mikko. Et meillä oli semmoisia, niinku, että siinä vaiheessa ehkä ei ollut ihan kukaan breikannut superisti läpi. Olli toki ja Nikke oli semmoisia, jotka kaikki tiesi ja ne tuli sitten aina aasta jeesaamaan ja ku kerkesi. Mutta oli ne junnuvuodet, että on paljon hyviä pelaajia kyllä niinku, siis ihan B:ssä jo. Ja sitten sit tietenkin A:ssa rupesi niinku, hommat muuttua aika paljon, että muutettiin, niinku, me oltiin se eka ikäluokka silloin. Tämä oli silloin A:ssa ekaa vuotta, kun muutettiin tuohon Nordiksella. Ja sehän niin kuin muutti sitä koko komboa, että oltiin niin kuin lähempänä sitä liigaa ja sitä tekemistä. Et meillä oli ekana vuonna coachina oli Rindeli Harri ja Saarisen Simo. Ja silloinhan se meni aivan myönkään. Se meni niin kuin siis, että me oltiin siellä karsintasarjassa. Ja mä voin sanoa, että ikinä ei ollut niin paljon maailmanmestareita karsintasarja pelissä, kun silloin oli, kun Suomi oli voittanut se 98 niin, junnu maajoukkue voitti ja 20-vuotiaat ja meillä oli HPK:t vastaan peli ja siinä oli niin kuin, että ei lähdetä divari, niin siellä oli Kapasen Nikot, Miettiset ja Haalirikut ja Kupariset ja ketä kaikki kerholla olikaan, vaikka ketään ja Pennanen, joka nykyään coachi ja meillä oli IFK, mä muistan, kun oli, taisi olla jossain neloskentässä istumassa penkillä, niin me katseltiin, niin kun siellä oli niin kun jätki, jotka olivat vielä breikannut, niin Ruudu Mikkoa, Rajamäkeä ja sitten meillä oli Bäckströmin Nikkeä maalissa ja siis ketä siellä nyt oli, siis se oli pelkkää ja niin kerma. Nimilista. Joo, ja se peli Nordiksel, tiedät se, kun 300 katsojaa, ja ne olisi saanut hyvä kiekkopeli, mä en nyt muista, mitä siinä kävi. Taittiin voittaa se peli, mutta se oli semmoinen jännä ja sitten seuraavalle kaudelle se homma niin kuin muuttui. Okay. Et silloin tuli Kaukorannan Pasi ja Surenkiinin Vepu tuli coachiksi silloin ja silloin Nybundaksen Tompa oli junnupäällikkönä siinä chiefinä ja ne teki niitä aika isoja linjamuutoksia. Et ne paini yhtäkkiä treeninkämpi pystyyn ja ilmoitti, että tämän verran äijii ja näin monta otetaan ja sitten me ihmeteltiin, että mistä niitä äijiä tulee, niin sieltä nostettiin Hirsot ja Benamourit, Järviset, Lamberit, Mäkelä. Sitten tuli Vihko, Viitaluomaa. Näitä jätkiä, siis siellä oli älytön määrä. Meillä oli vanhoja keravääjiä paljon, Wilströmin Teroa ja Raatikaisia. Ja sitten sieltä rupesi niin kuin päivä päivältä tippua vääjää pois. Ja siinä itsekin hiffasi, että jumala, tässä tulee lähtö. Niin kuin. Et täällä on niin paljon hyviä äijiä, että ei varmaan riitä paikkaa. Ja sieltä tultiin jonain, varmasti oli valitsijoillakin erimielisyyksiä, että ketkä jää ja ketkä ei jää, mutta sai sitten itse jäädä sinne. Ja rooli oli aika selkeä heti siinä, että minkälaisen mentiin. Treenattiin niin kuin helvetin lujaa. Vepu teki niin kuin kaikista niin kuin urheilijoita. Et siitä kyllä Vepulle iso hattu, että painittiin ja nekkailtiin ja
ehkä pikkasen liikaa punttia, mutta, mutta tota, se oli sitä aikaa. Mutta sieltä tosiaan niin, niin meillä oli jännä nippu silloin, että ei mahtunut ihan kaikki äijät aina pelaa, että siinä vähän kierrätettiin, mutta tietty rooli ja semmoinen, minkälainen IFK:ssa tuli, että tuli hyvin, ruvettiin nostamaan niitä nuoria pelaajia, niin se oli IFK:lta iso teko sitten kuitenkin, niin kuin, että, ja fiksu. Että aika moni niistä kannatteli sitten kuitenkin niiden jengiä sitten myöhemmin. Kyllä. Oliko sulle ihan selkeä, että niinku minkälainen pelaaja, mikä sun rooli tulee olemaan niinku jo ihan kuinka nuoresta asti sä tiesit, että okei, tää on se ruutu, mitä mä tuun leipäni tekemään? No siis... Kova otteinen hyökkäjä siis kyseessä. Joo. Sanotaan, ja isoin elkein. Joo, sä sanotaan näin, että junnunahan niinku tosiaan, niin en mä tiedä, oliko mä minkä tyylinen, mutta ehkä se oli se oma fiilis. Se oli silloin vähän isompi jätkä heti junnusta ja yritti pelaa kovaa ja olla semmoinen tietty suu kävi aina, että musta on varmaan miljoona tarinaa, että se ei ikinä ole hiljaa, mutta se on kyllä aika totta, että mutta sitten sometimes you need to back it up as well, ja joskus tuli kuokkaa, joskus ei, mutta kyllä ehkä se oma rooli oli kuitenkin sit sitä, että vähän niin kuin jeesas ja oli neloskenttää, mutta sitten taas, niin kuin tässä aikaisemmin jo sanoin, niin aina kun Hagmanin Nikke ja Aho, se Olli tuli B-hän A-sta pelaa, niin mä pelasin ykköskentässä, muuten mä pelasin Nepassa. Okei. Okay. Sillä B-kaudella niin mulla oli jonkunen, olisiko ollut 10, vähän yli 10 maalia, niin, ne tuli varmaan kaikki silloin Olli ja Niken kanssa ja muuta. Ja sitten se 100 minuuttia jäähyä tuli siinä kanssa, niin Nikke joutui aina suojelemaan. Ei ole kuitenkaan tarvinnut vielä mennä tuonne tanssiin tähtien kanssa kulisseihin suojelemaan. Eikä sitä vielä, mutta eikö se ole stadin tavoitellut poikamies? Niin tässä voi olla, että Nikke tulee käymään officella, niin me joudutaan juttelemaan tästä hommasta. No mainitsikin tuossa aikaisemmin päävalmentaja Vesa Surenkin, niin, teillä on ollut jonkun pienimuotoinen painimatsi. Pystytkö avaamaan vähän tätä? No joo, tästä on niin kauan, että kai se voi ja en tiedä. Mä oon aina niin kuin ollut sitä mieltä, että jos ollaan jengissä, jäynää saa tehdä, mutta oot se coachi tai huoltaja tai pelaaja, että ei mennä henkilökohtaisuuksiin. Ja niin kuin sit ne voidaan suorittaa ne henkilökohtaisuuksiin menemiset vähän eri tavalla. Mutta meillä oli sattu olla silloin saunailta tuossa ja okei, oli vähän ehkä kaikille ei ollut ikää juoda olutta, mutta siellä tuli semmoinen episodi, jossa herra Surekin sitten pojitteli ja huuteli näille meidän nuorille, jotka oli sinne nostettu, että käy hakee kaljaa ja te sitä ja teet tätä. Ja napaatti selkää, ja olisiko ollut Järvisen Turo tai jotain. Niin mulla meni jotenkin vati kiinni ja siinä mä sitten haastoin Surekin niin siellä käytävälle. Ja se nyt on, kaikki tietää, jotka Vepun tuntee, että se pieni mies ja se osaa aika hyvin painiikin, mutta ei mitään. Siinä oli aina semmoinen klassinen, että sitten kun taputtaa, niin päästään irti. Mutta kun mä en halunnut taputtaa, kun mua vitutti niin paljon. Mutta kyllä se erä meni Vepulle. Ei siinä. Hats off to that one as well. Mutta kyllä siinä sanotaan, että kiitti Loppi, kun seivasit sen jälkitilanteen, mistä muuta ei tiedäkään. Oi. Jätetään se siihen. Joo. Mutta sä olit niinku siis ihan legenda jo junnuna, että mistä tämä johtuu? Me ollaan tästä taustatyöt tehty, niin jengi sanoi, että sä olit jo junnuna ihan legenda, niinku 15-16-vuotiaana. Se varmaan siitä, että mä pääsin kaivolle jo silloin sisään. Ei, en mä tiedä ehkä siis, mutta tässä just mennään niihin junnuvuosiin, kun sä kysyit siitä IFK:sta, että minkälaista se oli ja niin kuin pelaaminen, niin mehän ei niin kuin koskaan päästy playereissa kierrosta tokalle kiessille, koska me hävittiin aina Tepsillä. Ja niin kuin Tepsi oli meille semmoinen paha kundeille, terveisiä Sutelle, jos kuuntelet. Niin me ei, siis ikinä ei, ei niitä sitten tokaa rundia. Aina hävittiin, se oli paras kolmesta. Me hävittiin aina 2-1. Done. Mutta siitäkin, että legenda tai ei, mutta jäällä mennään kovaa, mutta sitten jään ulkopuolella ollaan niinku ystäviä ja kunnioitetaan vanhempia, esimerkiksi Seppo Suoraniemi, coachia siellä, että aivan mulkku, kun pelaat jäällä, niin se huutaa ja se käskee engin vetää sua jaloille ja näin, mutta sitten mennään kättelemään pelin jälkeen, se on fine. Et ehkä semmoinen kunnioitus vanhempia kohtaan, mikä nyt ei aina ollut niinku sit jäällä missään nimessä, mutta legenda en mä sitä tiedä, mutta jengi tsennas varmaan sitten suu kävi ja mitä ei tapahtunut. Tämmönenkin klassikko mesta joskus Roballa, kun sä oot lähtenyt ulkoilemaan 16-vuotiaana ja sulla on ollut pari 17-vuotiaista jengikaveri messissä ja sitten tietenkin jono ohi normaalisti.
Samin kanssa ja kun olitte lähtenyt meneen, niin Portseri oli heittänyt siitä, että hei, älä ensi kerralla viitti tuoda noita junnuja sun messissä. Joo, se ei ole eka kerta, että tosta on semmoinen hauska, että ehkä siitä vähän kovempi keissi oli joskus aikana, kun mentiin kaivolle tosiaan ja päräytettiin siihen käbillä, mä olin varmaan 15 ehkä. Siinä oli messissä noita 7 femma jokereita hauttusta ja jotain kaikki. Se oli Linnunmaa Jipi, oli noita 7-7 ja sitten muita kutosia. Riksmanin Juuso taisi olla ja loikka se Pena ovella ja Pena sanoi, että meillä on täyttä tänään. Mä sanoin, että otetaan kundit tuosta kuitenkin. Ne on herrasmiehiä lähtiessä ja sitten on silleen, että no hieno homma ja kundit sisään siitä, kun ne ei ollut päässyt ja lähdetään meneen. Pena on mulle että silleen, että ensi kerralla niin oikeasti tuon noita herrasmiehiä eikä tyhjä taskuja. Ja taas mä sain kaivaa sen pienen, mitä mulla oli, se satku seteli antaa. Puhutaan markoista. Niin. Ja sitten taas seuraava kerralla niin pitää katsoa, kenenkaan lähtee kaivolle. Mä kuulin, että sulla oli jonkun vähän erikoisempi tommonen pelirituaali nuorempana, että kun muu joukkue on yleensä kerääntyy siihen maali eteen, niin mikä se sun ratkaisu siinä kohtaa oli? Ai mä nojasin sinne laitaan perässä pystyssä, vai mikä se juttu tää oli? Tää tuli myöhemmin ehkä. No, se oli keskiympyrössä käynyt vähän pyörähtää. Ai mä kävin aina pyörähtää 3 kierrosta siinä. Sehän on oikeastaan jengi luulee, että se on vaan pelkkää showta, mutta sehän on myös semmoista vastustajan epäkunnioittamista, että North American rules, you don't cross the red line. Yep. Se oli ehkä, siinä oli yksi juttu ja mutta kyllä mä sinne maalille kaikkien kanssa menin, että ei se IFK olisi muuten onnistunut. No kun mä ajattelin, mä nimenomaan näin sielonin silmin, kun mä kuulin tätä, että se on vähän semmoinen niin kuin sotahuutotyyppinen siinä keskiympyrässä, mutta ei se sitten ollutkaan ihan vissiin sitä. Ei se ollut, että kyllä se oli ihan semmoinen 3 pyörähdystä vaan, ja ehkä se 3 varmaan siitä, että aina toivoisi, että hän seittää hatun. niin se varmaan, mutta olihan mun sillä kaudella, tai monta vuotta, mä olin Aassa silloin se yhden kauden just kun Surekin ja näin, niin siinäkin taas erikoisrooli, että mä olin jostain syystä hyvä aloittaa, ja niin mä otin aina aloitukset, mutta muuten mä olin laituri. Okay. Ja mulla oli semmoinen rituaali, mä olin ihan varma, että joku sen oli polttanut tähänkin, mutta mä tulin aina sille vähän niin kuin heiluttaa niin kuin kanottimaisesti näin ja siihen aloitukseen mä kyristyin. Mä dikkasin Griden ruutusta, niin mä menin ihan alas ja mulla oli Griden mailoja, luikkareita oli vedetty mustaksi ja Griden lavalla, tiedätkö, oli ai kun piti, oli kiva ja kauhea show. Ja sitten mä voitin aina aloituksia, kunnes ne tuli sanoa, ne kielsi, ei saanut enää tehdä sitä. Ihan sama mihin mä menin, mä en saanut enää tehdä sitä. Niin sitten mä tein, että jumalauta, loppu aloitusten voittaa ja sitten loppu peliaika samalla. Mykkänen, ota vaan vasen laita ja pysy sen. No, ota nopea 20 heitä. No sä tuossa sanoitkin, että IFK:ssa pelattiin silloin kovaa ja näin, niin sä olit yksi kärkijätkä pelaamassa sitä kovaa peliä ja pääsit usein vastaan ihoalle, niin millä eväin? Ja siellä oli vähän kuulemma teidän jengissä semmoinen lämärimode siihen aikaan myöskin, niin kuin tiedät sä. Ja muistatko, mikä oli sun paras punchline ever? Niin kuin? En mä kyllä muista, onko näitä punch. En mä tiedä, mä rikkasin katsoa silloin aikanaan, oli lockoutti silloin, kun Tiki pelasi IFK:ssa, niin se jäi jostain hyvät pahat rumat, siitä tuli se Tiki-talki, se dokkari siinä, niin siitä taisi jäädä pari juttua, että käytti niitä ja oli mukamas omia, mutta ehkä kun ne tulee Lontooksi, niin ne vähän jeesas sitten, mutta en mä muista kyllä mitään semmoista selkeät punchlineja, että kyllä se oli yleisesti vähän mailaa selkää ja sitten, että haluatko sä lähteä, vaikka itselläinen pysyi sitten lopisusti kiinni. Mutta oliko tohon aikaan niinku semmoinen ns. Pelottelumeininki, että niinku no, siis yleistä? No ollaan nyt ihan rehellisiä, että kyllähän siellä niinku tultiin sanoa, että niinku tänään pitää tapahtua. Ja, jo junnuissa? Kyllä meillä junnuissa. Että kyllä siitä niinku sellainen, että ei siitä nyt mitään, niinku, että tänään pitää vetää jengiä turpaa ja jne. Vaan semmoinen kuitenkin, no olit sen kokoinen kuin itse oli, eikä ihan, ei ollut samanlaiset kädet kuin Tuomolla tai Kimillä, niin kyllä sitten jotain etuja pitää ja niinku avuja käyttää sitten hyväkseen. Niin kyllä me pelattiin lujaa. Sen mä muistan, kun oltiin sitä, just se kausi, kun nämä kundit oli ja mä olin saanut olla liigan mukana siinä kesällä ja sitten se homma vähän niin kuin tyssäsi siinä. Sitten lähdettiin Tampereelle tämmöiseen international tournament, missä oli Team Canada, Native Americans, eli natiiveja vaan. Ja okay.
ja siellä Chichuta ja näitä kundeja. Tutu. Tutu oli, joo. Ja sitten Nolan oli coachina, joka silloin oli Buffalossa ollut Stanley Cup-finaaleissa ja valittu vuoden valmentajaksi. Wow. Ja siinä pelissä niin sitten oli kohistus, oli, me oltiin Hakametsä ja sitten oli se Tampere Hakametsä se pikkuhalli siinä. Ja sitten oli kohistu, että niille kanadalaisille oli sanottu, että on yksi joukko, joka teille voi panna niin kuin fyysisesti vastaan. Ja, se oli ihan selkeä, että me pelattiin siellä pikkuhallissa, jotta se tunnelma varmaan niin kuin saataisiin. Se oli aivan täynnä. Ja siis meillä oli hyvää ja meillä oli tietysti Hirsoa, Viitaluomaa kaikkea. Ja siinä sitten edellä aikaisemmin mainittu valmentaja sanoi sitten tietyille äijille siinä alkulämmittelystä just, että sitten se punaviiva yli vaan ja vähän neppailet kiekkoi sinne. Niin mä voin sanoa, että mä en vetänyt yhtään drilliä siinä alkulämmittelyssä. Mä seisoin siinä keskialueelle ja voin semmoisia Doug Weightmaisia lättyä sinne päätyyn. Ja siinä tuo meidän alkulämmittelys jo alkaa ja tämä on sitten semmoinen homma. Sitten mentiin jäälle ja peli alkaa. Ja mun mielestä, en muista kuka sieltä vastustajan puolelta, mutta veti Viitaluoma aika pystyyn. Ja sitten meitä istui se, ne, jotka ei ollut hirveästi lämmitellyt siellä penkin puolella. Siinä tietenkin jotkut jätket pelas varmasti enemmän kuin minä. Niin mulle vaan iso herra katsoi ja vinkkasi silmään. Ja mä otin siitä vähän erkkariin ja ranteet kiinni ja jäällä ja sitten vaan mä katsoin, että kuka iso jätkä, että sinne niin ja vähän hyvä fiilis, kun halli täynnä ja saatiin ihan hyvä, se jätkä nimi on Brian Fox, saatiin ihan hyvä mä niin kuin mylly siinä ja mä pakko sanoa tässä, että jäin niskan päälle, mutta siinä kun ollaan jäässä kaksi linjuria päällä, niin tämä kyseinen jätkä Brian Fox, niin puree mua. Se puri mua niin kuin siitä kädestä, sillä käden vasurilla, mitä mä pidin kiinni, niin se puri mua ihan kunnolla, siis silleen, että mä huusin linjuroille, että vittu, repikää pois se, että se puree mua, tajuutteko. Ja mä yritän siinä, niin kun pääsen pois, ja niin kun tuomarit on silleen, että se purussa, mä näytin, niin mulla siis hampaajälle tulee blodee. Ja mä, ne, jotka oli siinä pelissä, jos kuuntelee tätä, niin muistaa, että mä lähdin suoraan siitä lanssilla. Kamat, niin kuin luikkarit veke ja kypärät ja hanskat koppi, ja kamat päälle ottaa tetanuspiikkiä Tampereen keskussairaalaan. Ja siinä oli toi Näsijärve Tiikeri, eli Tampereen Stanley Cup-voittaja, niin sano, hyvä mylly. Tuli hyvä fiilis, että silloin jo Nemo kuitenkin niin jengi dikkasi. Mä muistan halli täynnä ja mä tuun takaisin ja sieltä sitten peli. Niin Ted Nolan tulee kysyä, että oot sä se kundi, ketä purtiin. Ja sit mä oon, että joo, että oon. Tuu käymään meidän kopissa. Mä menen sinne ja siellä on jätket, ne pyytää anteeksi. Ja sit kapteeni antaa semmoisen pienen rasia, missä oli kaulakoru, missä oli niin kuin tämmöinen feather, siis mikä native-veillä on, tuommoinen no, sulka. Sulka, kiitos. Bad finish. Bad finish. Niin mä sain sen lahjaksi. Mä ihmettelin, että se sanoi, että we're gonna take care of this, he's not playing a game with us anymore. Ja ne lähetti sen himaa ja nyt moni on kysynyt, mitä sä muistat sen nimen, niin kun mä pelasin LNH:ssa, niin mä asuin kahden natiivin kanssa. Ei siinä mitään, toka ilta varmaan istutaan siinä, vedetään dinneriin ja jätkät on silleen, että we only heard about one Finnish guy and he got bitten by a friend. Sitten mä, no what? Fucking way. Ja sitten mä niin selitän tilanteen silleen, puhelin käteen, soittaa, Brian Fox, now you have your chance. Antaa mulle poimaa, että hei, Sammy Mykkänen. Niin kun sä, vähän niin kuin, että kuka vittu sä. Ja sitten silleen, että hey buddy, remember in Tampere when we fought. Sitten se on silleen, niin kun menee tosi noloksi ja luulee, että jätkät kusettaa, tiedät sä. Niin. Munkin Lonto oli kuitenkin ihan hyvä, että ei ollut silleen, että tulee, että niin kuin, että Niin, voisiko tämä olla kyllä, niin joku jätkien väri, koska siitä oli puhuttu. Ja siis fakta on se, että hän pyysi niin kuin anteeksi 10 minuutin puheluaikana, että ei tiedä mikä meni, että iho alle. Tämäkin tuli sitten mietin, että tämä on 2006, kun mä oon kuullut tämän anteeksi pyynnön, vaikka jos mulla ei ollut mitään niin kuin väliä. Mä vaan aina, se oli vain niin kuin kipeä juttu, että joku puree. Kyllä sulla. Vaan, joo. Ja mutta se taisikin sitten olla mun ainoa peli siinä turnauksessa. Aika himmeä storia. Niistä moni ei ole pelannut aika hieno ura NHL:ssä. On. Kaksi kaveria ja muut kaverit ei sitten ollut niinkään tekijöitä. No mä nyt en ole muistanut katsonut rosteria, mutta kyllä siis
tää on kuitenkin 99, hei. Et kyllä sieltä varmaan moni muukin on vetänyt, mutta en, pitää muistaa, natiiveja ei ole paljon. Niin kuin, et tässäkin just, että noin kaksi kudia, kenen kanssa mä pelasin, niin siellä oli samassa liigassa, Alanahaus oli vielä yksi kolmas jätkä, joka on varmaan yksi tunnetuimpia, niin John Mirasti, joka sitten pelasi Venäjällä KHL:ääkin. Niin, joo, Vitiasissa niin, ja siinä. Nyt nämä kundit on semmoisesta paikasta kuin Boboden, joka on 300 kilsaa Winnipegistä ylöspäin. Siellä asuu 300 ihmistä. Shit. Siis skulaaksen se? No sieltä ne lähtee jonnekin skulaan, niin sieltä miettikään, että Alanahaus se oli samaan aikaan kolme jätkää samasta kylästä, ja ne sanoo, että meitä on viisi, jotka pelaa. Se on aivan prosentti. Niin, mutta sitten, että siinä liigassa, mutta AHL ja no, tämmöistä kuitenkin. Ei hitto. Mutta sulla oli sitten, onko sulla muuten vielä se koru tallella? Tiedätkö, sitä aika paljon korui, mutta sitä ei kyllä enää ole. Mä en tiedä, missä se on. Aina mä löysin tuossa yksi päivä, kun mä muutin muuten eka kertaa sporakiskojen ulkopuolelle stadissa, niin muutin Ogelille. Miltä se tuntuu? No se outoa. Mä asun Ogelissa nykyään. Onneksi siellä on junakiskot? On, ne pääsee jotain kiskoja. Niin just aina kun löytyy boksi, missä on kaikkia koruja ja hellistintä, niin toivoo, että se olisi se, mutta sitä kyllä ei valitettavasti enää ole. Ehkä me saadaan se vielä jostain kaivettua. No, soittaa Brianille, kyllä se on velkaa. Juomi. Mut siis liigadebyytti oli myös semi lähellä IFK:ssa. Sä olit harjoitusringissä mukana ja jotain treenipeliäkin pääsit siinä pelaamaan. Valmentajana silloin oli Ika Lehko sua. Lehkonen. Ei kun Lehkonen, sori. Eikö se ole sun duunikaveri? Lehkosua vai? Mika Lehkosua. Joo, siis olihan se... No, mä en tiedä, mistä sitten, tässä on puhuttu jossain jaksossa Frankistäkin, niin Frankille kyllä kans iso kiitos, aina ollut hieno mies ja en tiedä, mikä vaikutti, että mut just siihen rinkiin silloin nostettiin Myllikään, että mä sain semmoisen puhelinsoiton, oli pääsiäinen ja istuttiin tuomiokirkon portailla ja se oli vappu, joo. Oli vappupäivä. Sattui olevan sillä, että maanantai olisi ollut niin kuin normia. Vappupäivä olisi ollut suunnantai. Sun pitää olla huomenna aamulla niin 8.30 Myllikan hallissa. Että mä lähettäisin sinne mielellään aika monen muun, mutta sun nyt on sinne valittu. Että älä vittu mokaa tätä. Mä oon silleen, että huomenna 8.30 kello on kuin 4 iltapäivän vappupäivänä. Tiedät, sä oot silleen. Jätkille, nyt on pakko kyllä ekaa kertaa lähteä himaan, että huomenna on liigareeni. mä menen sinne ihan fiiliksissä sinne liigatreeneihin ja sitten etsä Myllikään. Olihan se hienoa niin kuin silleen, että pääsi ekan kerran, että ties, että on niin kuin mahdollisuus olla siellä, eikä vaan yhdet treenit, vaan ties, että kesä alkaa, niin sä oot niin kuin siinä kesäringissä. Kyllä. Ja sit siellä kyllä omasta mielestä meni ihan hyvin ne jäähommat ja niin kuin Lehkosen Ika silloin sanoi mulle, kun alkoi tauko, että jos sä painat yli 90 kiloa, kun tulet takaisin, sä lennät aahan ja sä oot liian läski. Mähän reenasin niin hulluna ne vikat 3 päivää, että sinne 89. Perinteinen saunomistia. Joo, kyllä. Valmariini. Taisi kyllä Veikko Jeesaa silloin aamulla vanha huolta IFK:ssa. Pani saunan päälle ja fillarin sinne, että mä sain polkea tunnin. Sekin oli vähän huolissaan, että jos natsaa, mutta ei. En tiedä, olisiko niillä kiloa nyt sitten, että 89 vai 91, niin sillä varmaan hirveästi väliin. Mutta ehkä se oli ikään semmoinen fiilis saada mut treenaamaan ja tulla niin kuin hyvässä kondiksessa back. Et silloin ihan hyvin, mutta sitten mä sain kyllä yhden semmoisen, että älä hölmöile. Ja ehkä siinä itsellään tuli se, että joukkuekaveri ei jätetä ja se maksoi sitten itselleen vähän enemmän, että oltiin Meriteos golfaamassa ja yksi nimeltä mainitsematon kusipää jätti mut silloin yöllä sinne taksiin, kun mentiin kotiin. Niin, mutta ei, voidaan sekin käydä läpi. Niin, miten vaan. No me oltiin Meriteos pelaamassa golfia, oli kesäjuhlat IFK:lla ja silloin oli Niemisen Veikko ja Kuhtaa ja noit kundeja oli IFK:ssa ja mä muistan sen, että mä en ollut kyllä ihan tarpeeksi nöyrä. Mä niin kuin olin, että I'm one of the boys ja mä osasin vähän pelaa golfia ja ai vittu, siitä olisikin hyvä tarina. En mä polta sua Japa Tuominen, mutta Aki Tuominen potki golfpalloa. Se oli mun pari, niin me hävittiin kaikki rahat. No,
Niin tota, mä en ollut tarpeeksi nöyrä ja mä lähdin sitten tietenkin, kun oli aina ollut niinku baarihommat kodiksessa ja näin. Ja mä lähdin sitten, lähdettiin siitä sitten, jätkät lähti edeltä Teijoon, jotkut sinne Salon keskustaan ja jotkut fiksummat kundit jäi sitten noista nuoremmista, jäi Meriteijoon nukkumaan ja ottaa iisisti. Ja mä, Niemisen Veikko sanoi mulle, käydäänkö ottaa pari? Ja mä sanoin, kyllä nyt voidaan pari käydä ottaa. Ja näin messiin sitten, mennään Salon keskustaan, siellä oli bailut käynnissä ja siellä oli muitakin siis puoli joukkuetta eikä mitään, mutta sitten piti päästä himaan, niin se on Salosta tietysti kahden aikaa vaikea saada käbiä ja mä sitten ajattelin, että no, mä oon ennenkin hoidellut näitä ja tässä on hyvä niin kuin mesta hoitaa, tiedätkö, että Veikolle varsinkin, että näyttää, että tiedätkö, että pysyy homma hanskassa. Kyllä. Ei mitään ja sitten takattiin auto täyteen, siellä oli Rajala Poro ja Tuomi Saki takakontissa ja koko Petri ja minä takapenkillä plus sitten se yksi mainitsematon kundi siinä ja ei heitetä junalle turhaa. Ja sitten tota, etupenkin Veikko ja mennään sitten sinne päästään kylään, niin mä herään seuraavaan aamu. Tai sitten yhtäkkiä säpsädä silleen, mä oon Salon keskustassa takaisin, kun taksikuski painaa et ulos, että tota, et sun pitäisi maksaa tää käbi. Ja mulla tietenkään yhtään fyrkkaa eikä mitään, kaikki on siellä niin kuin mestolla. Niin. Ja tota, et mä sanoin, että heitä mut takaisin, että ei kun vittu, että tiedät, sä oot ollut noiden IFK-jätkien riasana, että en mä niin kuin, että mitä sä selität niin kuin. Mä muistan, että tuli vähän niin kuin paniikki, niin. Sanoin, että ei, että, tota, että siellä on joku, että mä en kyllä missään nimessä tota, noin, vie sua enää mihinkään, että tossa on laskuosoite, että maksat tohon noin. Ja sitten mä mietin, että ei vittu, mitä mä nyt teen, ja ei puhelin, ei mitään. Ja sitten tiedätkö, Merite, tai Salon keskustas kolme taksia, jos yksi taksikuski sanoi, että ne ei maksanut käbiin, niin ei muutkaan niin. Mua vie. Ja sitten mä löysin siitä yösiän itselleni, mistä mä sitten heräsin aamulla tietenkin ilman puhelinta ja vittu myöhässä. Ja kamat on pakattu, kun mä tuun Meriteen, jos mä saan puhutettua se sama käbikuski aamulla siitä. Kuitenkin ajalla. Vittu heitä, mutta Meriteen jo, bro, että oikeasti, että nyt niin kun tässä on käynyt näin ja näin. Ja se jostain syystä usko mua varmaan ja sitten mennään sinne, niin Meriteen on sanottu, että oot sä se Samuli Mykkä. Mä sanoin, joo, sun kamat on jo lähtenyt, että kaikki. Ja sitten mä ajattelin, vittu, me ollaan lähdössä sinne Savonlinnaan sille treenileirille tuossa viideltä ja kello on tietysti joku 11. Sitten mä taksikuskille soita himaa mutsille, mutsi luulee, että mä oon kuollut. Frankki on soittanut, että ei ole löytynyt mistään. Kuka ei tiennyt, kato missä mä oon. Joo. Sitten mä pääsen tuohon urheilukadulle, mä menen yläkertaan ja hakee pöytälaatikosta ne säästössä olleet sataset ja maksan taksikuskille. Se oli 700 markkaa Salosta. Eli nykyinen huntti. Joo. Ja sitten se kahden huntin yöajelu siinä, mikä oli jätetty maksamatta. Ja tota, sitten siitä Konalaan hallille pikkuinen Morgani siinä, tiedätkö, tuut. Ja mä pääsen siihen parkkikselle, niin toi tota, Blomqvistin Jönni ja Lehkosen Ikaan silleen, että tuu tänne bussiin. Sitten sinne bussi alakertaa ja vittu, tiedätkö, niin nolottaa ja totta kai. Kyllä. Et ihan sama mitä on käynyt, niin nolottaa, että sä oot vittu mokannut. Niin eka kysymys, joka oli fair game, oli, että muistatko mitä mä sanoin sulle, kun sä tulit tänne? Mä en muista. Et älä hölmöile. Mitä vittua sä oot sit mennyt tekemään? Sitten mä oon, että no, mä hölmöilin. Ja that's it. Ja sit vaan sanoin, no me pakkaan laukkuun, että sä lähet mukaan. Sitten mä lähdin mukaan ja mä menin bussiin ja tota... Kyllä siinä oli sillä, että yksi meidän pelata IFK:n pelaajista, oli, joka oli sille kaudelle sainannut ja isolla rahaa päässä, sen jälkeen taisi pelaa NHL:ääkin. Ja olisiko se mistä Oulusta, Tampereen, Turusta, mä en tiedä. Jätti mut sinne taksiin virumaan, että kyllä se nosti Veikon, nuoli Veikon persettä ja nosti sen ulos, mutta tosiaan jätti mut siihen käbiin ja ei siinä mitään. Kuitenkin pidetään omista aina huolta. Kyllä, ollaan joukkuessa. Niin. Niin kuin mä sanoin, että kunnioitetaan, voi tehdä jäynää, mutta jäynillä pitää olla joku raja ja sitten ollaan kuitenkin, että haluat sä sellaisen jätkän sunkaan samaa kulmaa sitten jeesaamaan sua, joka jättää sut, niin se on niin kuin mun kysymys. Ymmärrän. Team first. Joo. Niin, siis, sitten sä valit siellä messissä, mutta sitä debyyttiä ei sitten tullut. Sitä ei tullut, että se loppui sitten siihen, että mä olin siellä Savonlinnassa ne kolme päivää tai kaksi päivää ja sitten mulle tultiin sanoa, että sä lähdet aamu mukaan Ahvenanmaalle, että sä menet tuossa työdösällä ja sä et suoraan rautatietorille ja sitten lähtee se 6.30 aamu Turkujuna, että menet sinne niin.
tää kaikki sen niinku meriteijon jälkeen, tiedäksä, niin ja kyllä. Sitten mä menen sinne ja jätkät on silleen, että vittuks tää teet, ja vähän silleen, no, ja sit selität kaikille, ja sitten tämä meidän kakkosvalmentaja siellä sinä vuonna oli silloin suuren kiinni vepu jatkoon, mutta oli Kuitusen Samu oli ykkösenä. Ja tota, mä olin sitten Ahvenanmaalla, niin mä olin yksin tota, kutoskentässä vihreä paita päällä. Että okay. Keräsin kiekkoa, enkä ollut tainnut sen viikon aikaa olla yhdessäkään joukkueharjoitteessa mukana. Että ekstra luistelut ja kiekokeräykset. Ja tota, sitten mä istuin vähän aikaa penkillä assa ja taisin yhden IFK-pelin vielä siinä pelata. Ja sit rupes riittää niin sanotusti, ja sit mä kävelin tonne Mäntytielle ja Tompalle, että nyt meidän pitää keksiä jotain, ettei tää, tiedätkö, vetele. Mä tiedän, että mä mahun pelaa tuolla, vaikka siellä onkin kaikki kunnioitus, kaikki ne jätkät, jotka siellä oli, on hyviä. Mutta omasta mielestä olisi ollut vielä annettavaa. Kyllä. Sitten tota, oli vähän sen verran tulehtuneet tilanteet ja välit siinä sitten, että tota, jonkun aikaa mä IFK:ssa tosiaan olin vielä, ja sitten mä menin Hyvinkäälle Ahmoihin vetää vähän. Mestistä? Joo, se taisi olla se eka kausi, kun oli Mestis, okay, ja tota, sinne kuljettiin, mutta siellä ei ollut sporakiskoa myöskään. Ei, siellä ollut. Mä saan semmoisen mahiksen kuitenkin, että ei tarvinnut kulkea joka päivä tai näin, niin saa budjaa siellä tota, Hyvinkäs Sveitsissä. Rantasipissä, niin semmoinen klassinen tamperelainen pelaaja kuin Semi Pekki, niin Semi budjassia kanssa, ja sitten tuli Makko Mäkinen, joka myöhemmin sit voitti vielä Tapparas mestaruudenkin, ja iso Makko, ja tota, Turusta, Auran miehiin, niin tota, meillä oli siellä ihan hauskaa, se oli sillä, että mä olin siellä viikot, ja sitten viikonloppuisin, niin aina oli peli, niin siellä maksettiin palkka sillä Hyvinkäälle, meille parille kundille, että on niin, että ajakaa perässä ja sitten ottoautomaatille ja sitten tuosta Nykkänen, tuossa oli noin suurrahat, Linnunmaa, tuossa on sulle, olkaa nyt visusti pojat, sitten viikonloppu, sieltä mä en muista se äijän nimeä, mutta se painoi meille cashit ja sitten me lähdettiin stadiin ja silloin oli Hesarin memppari ja sitten mentiin maanantain taas treeneihin ja oleilee sinne Hyvinkään Sveitsiin. Mutta sielläkin mä olin hetken aikaa, että ei se, mun lähti ihan niin kuin, että siellä ei ollut mun mielestä. Ei ollut, siinä vaiheessa tuntui vähän niin kuin, että lätkä ei ollut kivaa. Joo. Ja että oli mieluummin kipeä. Niin. Niin kuin, et vähän niin kuin, se tavallaan niin kuin, se oli sitten varmasti hyvä sarja, mutta sielläkin oli semmoinen coach, joka niin kuin katsoi sitä, että sun statsit on tällaisia, että sulla on se vajaa 100 minuuttia kaudessa jäähyä, niin sitten se oli niin kuin Mestiksessä, että niinku me tappelee tai tiedät niin, sä ajelee ja sit sä pelaat se 3 minuuttia jossain Hyvinkään pakkashallissa tai jossain Forssassa ja tiedät sä niinku. Ja kun sä tiedät, että sulla olisi kuitenkin riittänyt pelaa. Ja sä oot 20. Niin, kyllä. Ei se niinku, mä en sano siis, Mestiksen nykytilasta mulla ei mitään hajua, niinku, ei mitään, mutta tota, vaikea sanoa, ei kyllä ollut, ei, tietenkin siellä oli silloin vähän, ei ollut junnui, että itse oli ihan junnari kuitenkin niinku ja Sitten siitä sitten Espooseen vähäksi aikaa Bluesiin tota, siitä on kiittämistä Salo ja Jussi, että IFK ei halunnut niinku halus päästää mut kyllä Bluesiin, mutta ei halunnut tota, siinä tuli semmoista ehtoa, käytiin tuolla Mäntytielle, että mä en saisi pelaa Nybärin mielestä, mä en saa pelaa IFK:ta vastaan. Okei, ajunnuista. Joo, että ei voi. Ja siinä olisi ollut vielä, en tiedä minkä takia, mutta yritti kieltää ja mä sitten olin silleen, että no, tässä on mitään järkeä. Ja sitten oli, että joo, että pitää maksaa luistimet ja pitää maksaa nämä, mitkä on saatu liigasta tai ne pitää jättää tänne kopille. Niin silloin Salo ja Jussi, kun mun hyvä ystäväni silloin omisti Bluesin, niin mä soitin Jussille, että mitä tehdään, sanoin, että anna se puhelin sinne. Onko Frankki siis? Ne puhui jotain ja puhelin takaisin ja se sanoi, että soita mulle, kun lähdet sieltä. Ja puhelin kiinni ja sitten Frank sanoi, Samuli, sä voit lähteä. Asia on sovittu, voit pelata IFK:ta vastaan. Joo, hyvä neuvottelu. Joo, no ne oli onneksi hyviä ystäviä. Mutta sitten joo, sain. Sitten siinä tuli Espoossa, oli sitten, mä istuin niin paljon penkillä sieltä, mä olin huonossa kunnossa. En mä niin kuin maistu enemmän kaikki muu niin kuin se treenaaminen ja sitten se, että vähän rupesi, että oli kuitenkin niinku halunnut olla IFK:ssa ja tiedät, se oli hyvät lähtökohdat siihen. Ja sitten niin kuin mä sanoin, että mä oon aina sanonutkin, että ei tässä ketään muut syytellä, että ihan peiliin saa katsoa. Mutta sitten se sen jälkeen niinku rehellisesti niin oli silleen, että jääkö mä tänne Suomeenkin Mestikseen, yritetäänkö mä mennä jonnekin niinku, tiedät, se liigajengin
niin kuin tryoutille ja sitten kun se niin kuin on frendejä joka kolkassa, niin sitten tuli soitettua pari puhelua ja sitten seuraavalle kaudelle löytyi paikka Englannista. Että tota. Nimenomaan siihen aikaan ei vielä ollut varmaan kovin moni suomalainen käynyt siellä sarjassa. No oli siellä ollut, onko se varmaan, kyllä mä uskon, että siellä on ollut, mä nyt en muista, mutta pari frendiä tosiaan oli, Salutski Teddy, joka vetää street hockey, sehän kävi siellä ja sitten Kauhosen Timppa, joka mun aikanaan jeesasi. Mutta olihan siellä silloin Superliigassa, oli tota, sille kaudelle itse asiassa piti tuli Newcastle Jesters, Harkimo-jengi. Aivan. Et, tota, ai niin, silläkin on ollut. Joo. Et sitten se kujengi, siinä mä lähdin sitten ja mä lähdin, siellä on vähän hauska homma, että siellä on niinku kaksi liittoa. Et siellä oli niinku Superliiga, oli omansa, ja sitten oli British National League ja English Premier League oli niinku oma liigansa. Ne kuului yhteen liittoon, okay. toiset. Se oli vähän semmoista, mua siis sanotaan ihan suoraan, niin kiehto se, että sai pelaa lätkää ammatikseen, sai hyvän liksa. Et siihen aikaan niinku, sä oot 21-vuotias ja saat sen 700 puntaa, puhutaan punnista käteen viikossa, on kämppä, auto, niin se oli vanhaa mummon markkaa aikaa 7 000. Kyllä siinä miettii, että pitäisikö sitä mennä tuohon kassalle hommiin vai lähteä niin, vähän katsoa Englantia ammattilaiskiekkoa. Niin, ja ennen kaikkea se, että kun itsellä oli vaan aina ollut se niin kuin perheestäkin tulee, että on kaksikielinen ja aina on niin kuin kannustettu puhumaan kieliä opettelee. Ja sitten mä ajattelin, että no britit, että kannattaako tänne mennä. Ja sitten mä menin sinne ja sitten mä ajattelin, että voi helvetti, täällä on tiettäkö te, niin kuin, ei ole kanaverkot, vaan täällä on tämmöiset niin kuin verkot, jotka vedetään kireeksi hallin niin kuin peleihin. Okay. Et mä kuuntelin jotain jaksoa, joku selitti jostain kanaverkosta, mutta siellä vedetään siis kunnon verkot kiinni, jotka on siis, ja se bounceaa takaisin se kiekko, ja sitten vastustajille aina oma pää, niin se pannaan löysäksi. Joo, kenttämestari tiesit, että jos ne ampuu sen verkkoon, niin se tippuu meidän pakki, veskari painaa sen nopeasti eteenpäin. Mutta siis, sit just nämä yleisöluistelut, että treenaat joskus 21-30, oot silleen, että mitä? Niin tota, mut siis se oli sitä aikaa, siellä oli kiva. Sitten mä menin tosiaan kesken kauden, mä menin sen BNL:ään sinne Edinburgh, mihin oli tullut sitten Carlsonin rolle, joka on IFKissäkin markkinointihommissa. Ja tota, siellä oli, se oli semmoinen, se oli sitten kova niin kuin mesta oli Edinburgh, siellä oli siisti olla, niin kuin, että se oli hieno paikka. Ja on se kuitenkin niin kuin ihan tolleen kaupunkinakin, jos miettii. Siellä on kuitenkin, niin kuin, mitä siellä on varmaan asukkaita, kuin 500 000. Joo, 500 000. Ja sitten tietenkin legendaarinen rugby field, Murray Field, missä meillä oli jäähalli kanssa. Me oltiin siinä samassa, me oltiin niin kuin rugbyhalli alapuolella tavallaan. Ja, mutta et se oli, niin kuin, muistan kun mä niin kuin lähdin sitten Solihallista ylempään liigaan sen BNL:ään, ja sitten sovittuen rollen kanssa, että mistä ne ottaa mut kyytiin, kun mennään suoraan tuonne Cardiffiin, Walesiin pelillä, ne tulee ylhäältä Dösällä, ja mä ajattelin, että jumala, ne tulee Dösällä, että se on 13 tunnin siivua, tiedätkö, että vajaa. Niin kuin. Ja sitten tulee ottaa mut sitten keskeltä kyytiin, mä olin Midlands, silloin siellä Birminghamin lähellä, Solihallissa, ja tota, mä tuun siihen A6:lle motorille, ne ottaa mut kyytiin, ja sitten niin mä tuun vähän myöhässä, Dösä on jo siis, mä katson sinne Dösää, vittu, tää on vaan vanha Dösä, mutta lätkäkamoja niin kuin näkyy, ja sitten yksi jätkä tulee sieltä piposilmillänsä. Mä olin, hey, the Capitals? Mä olin, yeah, you Sammy? Yeah, just throw your bag and there's an empty seat. We're just eating at the gas station. Sitten sä oot silleen, että okei, okay, että mikäkään juttu. Jotkut vetää Burger Kingiin ja jotkut vetivät, tiedätkö, fish and chipsiin ja tiedät, mikä nyt tuntuu. Ja sitten mä näen, että Rolle on siellä ja mä menen Rollelle ja terve Rolle. Sitten sanoo, moi, että hei, tuu tää meidän pöytään, että tässä on tota noin niin. Tämä on kova äijä, että sanoo suomeksi, että se on totta noin vanha NR-äijä ja sä et älä välitä. Niin kuin. Mä katsoin, että kuka toi Tikkasen näköinen juoppo tuolla on. Ja se on muuten Esan näköinen, mutta pitkä takatukka. Ja se on niminen jätkä kuin Jason Lafreniere, mutta se esitteli itsensä mulle The Hawk. Ja tuli hiljasta, mä katson vaan tälleen. Sitten mä ajattelin, Sammy, nice to meet you. Sitten trolle sanoi, älä sano mitään. Selvisi, niin kundi on pelannut Guy Lafleurin kanssa ja tota, noin, niin oli se 500 peliä NRissä. Et se oli pelaaja-valmentaja ja sitten se tuli kysyä multa, että oletko sä tota, että coachi et tänään messissä, että mä hoidan tänään, että haluatko pelaa keskellä vai laidassa? Sitten olla Cardiffin hallissa ja mä ajattelin, okei, no ei vittu, mä voin pelaa ihan sanoa, että joo, I was thinking he's playing with Trummer and Lynch, so you can take the left there. Ja
Trimbley on tämmöinen vanha vankkuoritappelija ja oli kova matsaa ja näin, mutta sitten pelattaisin Cardiffissa ja satoi tekemään maalisia peliä, voitettiin matsia, kaikki hyvin ja mein teki en kauhean kiire suihkusta, niin kuin suihkuu, että fuck it man, like if we be really fast we can eat over here and not just take it on the bus and so we can go and get some beers and stuff. have you ever been to Cardiff? Well, actually I was here 2 months ago, you know man, like I know a good place around the corner ja semmoinen niinku opiskelijaklubi mihin missä oli niin mä sanoin kundille että mennään sinne, että siellä ne ei tiedä onko se hyvä, mentiin niin siellä kato punnan drinkit. Niin ihan samat, vaikka aamat tässä pelaa, niin punnan drinkit maistuu kaikille. Niin se oli ihan hyvä. Se oli ihan hyvä intro, sisääntulo ja ei mitään. Siinä me lähdetään ja sä puuskutat sinne Edinburgh, sulla on vieläkin ne sun muuttokammat, eli reppu messissä ja näin, ja pikku hiprakka päällä ja sit nukut siellä ei tyynyy, tiedät sä, muilla on tyynyt ja makuupussit. Mä istun se 7 tuntia sinne ja pääsee nukkumaan, niin jatket on silleen, että kanadalainen semmoinen jatka kuin Noel Burkitt, niin se oli silleen, rullasi itselleen pienen jointin ja pani palaa ja sanoi, I need to go to sleep, man, I'll see you in a couple of hours. Man, what's up in a couple of hours? We gotta go to the rink, we got a home game. See why I saw it, oh fucker, we got a back to back. Mutta se oli hieno aika, Edinburgh oli kiva olla. Ja pelihän kulki, sulla 58 pistettä siltä kaudelta. Joo, siellä ehkä se rooli ei ollut tosiaan sitä, niin kuin, että heitä päätyy. Ja musta tuntuu, että jokainen kiekkoilija, joka on ollut samoisen roolissa nuorempana, että on joutunut vähän kolistelemaan ja näin, niin ehkä tuntee sen, että kun sä oot niin kauan pelannut, että kyllä sulla sit jossain vaiheessa sulla on jotain muutakin. Tiedät sä, että sulla pysyykin kiekko lavassa, osaatkin heittää lätyä ja sä saatatkin olla ihan hyvä tekemään maaleja, mikä ei ole vaan koskaan ollut niin kuin sillai mahdollista, koska silloin kun sä oot pelannut, niin sun rooli on ollut tietynlainen. Ja kiveen hakattu. Niin, ja siis eikä siinäkään pahaa. Kaikkihan, niin kuin, se on joukkue laji. Joillahan on kermaset kädet ja joillain on vähemmän kermaset kädet ja sen mukaan mennään. Mutta se on raadollinen rooli, kun ne onnistumiset tavallaan, sä et saa niitä onnistumiset tunteita niin usein kuin se ehkä maalintekijä tai pisteiden tekijä. No, ja etkä saa peliaikaakaan niin paljon. Tämä, siinähän se on vaikea, kun sulla on se 3.5 minuuttia tai 4, niin se on vaikea siinä vaiheessa, kun sulla on sanottu, että punaisen yli, niin vedät päätyy, niin siinä, kun sä, sit kun sen kerran, kun sä yrität jotain ja sä menetät, niin sä tiedät, että sä et pelaa seuraavassa pelissä 4 minuuttia. Niin. Tiedän tunteen. Parikymmentä kihautusta viime vuonna. No se ei riitä. Se ei kyllä. Äijä 31 kihautusta tolkaan. Täytyy olla aika hyvä fiilis. Oli. Oli hyvät ketjukaudet. Ei, mutta oli tosiaan, niin kuin mä sanoin, niin oli vähän vapaampi rooli ehkä just noissa. Että kun sä tuut ulkomaalaisen, niin sult niin kuin odotetaan enemmänkin. Ei sulle kukaan sano, että niin kuin sun pitää olla paini tai sun pitää tehdä sitä, että totta kai siellä pitää muistaa, että säkin pelannut ulkomailla ja näin, niin sehän arvostetaan. Jos sä pidät omista huolta ja sä otat sen yhden matsin, niin sä saat senkin mielestä, kenen kanssa sä oot ehkä kallis, sä oot vienyt jonkun paikan, niin sä saat sen niin kuin niiden arvostuksen sillä, että sä myös teet sitä, mihin sä oot tavallaan tottunut, mitä ne ei tiedä, että sä teet. Kyllä. Millainen fanikulttuuri siellä oli? Brites. Niin. Aivan huikea siis. Se oli ihan älytöntä, että tosiaan siellä mä pelasin kolmes eri mestas siellä, niin kyllä se oli outoa, että pelin jälkeen niin ne verkot nostettiin ja sun piti käydä kättelemään kaikki. Ja niin kuin ottaa vaikka fotoa ja niin kuin, että antaa nimmaria. Ja sitten pelin jälkeen sä menet sit suoraan sen ympyrän ja siitä käyt läpi kaikki morjestat, juttelet ja sitten suihkuu ja sitten siihen hallilla, joka hallilla on pikku pubi, johon sitten mentiin. Ja siellä otetaan fanien kanssa, tiedät, että sä heitetään juttuun ja ne haluaa viedä sut ulos syömään tai pelaa golfia tai ne selittää pari pelin jälkeen, että voitko tulla mun tyttären synttäreille tai jotain niin kuin käymään. Et ihan semmoinen, niin kuin, että joka paikka, missä mä oon pelannut, niin fanit on ottanut niin kuin hyvin vastaan ja ollut semmoinen, että tavallaan se ei ole ollut sitä, että tiedätkö, pelkästään niin kuin katsomossa, vaan että ne niin kuin, se on yhteisöllisyys. Niin joo, ja mä uskon, että se niin kuin tavallaan, että kun se on jokaisen kaupungin tai kylän, tai sitten varsinkin kun on pelannut pienemmissä paikoissa, niin kuin britit, niin foodies ja rugby, ja niin kuin mä sanoin aikaisemmin, että siellä on kaikki nämä lajit,
niin sitten tavallaan se tulee se, että okei, ne, jotka dikkaa lätkää, niin ne dikkaa sut sit niinku tosi, tosi paljon. Et ne haluaa sitten tutustua suhun ihmisenä, ja joka sit, jokainen teistä tietää, se on väliin vähän raskasta. Että sitten kun sä oot ottanut pataa joltain, sä haluaisit vaan lähteä. Et ihan sama, että mikä liiga se on, mutta sä häviit, niin et sä sinne jaksa jäädä juttelemaan, tiedät sä jonkun serkun valmistujaisista, kenet sä et ole ikinä sitä avannut. Kyllä. Niin kuin, et. Siinä saa pari milleriä avata siinä. Mutta niitä on riitti. No niin, tonne riittää noissa maissa, missä mä oon pelannut. Mites hei, toi seuraava vuosi tosta, kun sä jatkoit siellä, oliko se niinku semmoinen kokemus se eka vuosi, että sulla tosiaan vaikka paikka vaihtui ja paikka vaihtui seuraavanakin vuonna vielä muutamaa kertaa, mutta oliko se ihan niinku tavallaan, että okei, että tätä varten mä pelaan lätkää, että mä pääsin, saan kokea tällaisen. No joo, ja sitten taas ei. Et ehkä se Briteissä se ekan kauden se vaihtelu, niin tavallaan mä menin BNL:ään sen takia, koska se oli parempi liiga. Ja tavallaan siis mulla oli hyvä flow siellä, missä mä olin. Että sinänsä ehkä oltaisiko me menty päätyy asti silloin. Me voitettiin kuppi, mutta that's it. Että siellä ei sitten, se on vähän eri. Mutta sitten BNL ja ne kovemmat pelaajat, Carlsonin rollekin oli kuitenkin, niin kun sit kun sen kanssa puhuin, niin sanoin, että tuu vaan tänne. Niin kun, että on se parempi. Ja mä menin ja sitten oli ehkä se, että BNL:ssä niin pelasin niin vähän aikaa, että mä pelasin niin ne muutaman runkosarjan loppupeli, ja mä pelasin ihan hyvät playeritkin siinä. Että, niin mä en niin sitten BNL:ssä oikein sinne, Edinburghs oli huonosti fyrkkaa silloin, ja ne ei oikein halunnut, vähän ulkomaalaiskiintiön hommat muuttuu, ja siellä oli välillä, että joskus saa yhä kaudella saa olla 3 jäällä, ja sitten sun saa olla vaikka 10 ulkomaalaista, niin mutta ei saa, jos on 4 ulkomaista samaan aikaan jäänyt, niin tulee penaltiin. Niin kuin, too many men on ice. Niin kuin, siinä jos vaihat jonkunkaan, etkä ole ihan hereillä. Niin siis tämmöistä outoa, että se brittihomma oli vähän niin kuin tämmöistä. Mutta siis vaihtaminen, en mä tiedä, olisi ollut kiva niin kuin Briteissä. Sitten kun menin takaisin, niin mä menin sitten tokalle kaudelle, niin mä menin kyllä vähän fyrkan kiilto silmissä. Että mulla oli ollut tosiaan hyvä kausi, niin mä menin sinne, mistä annettiin eniten. Ja se oli niinku se juttu, ja sitten siellä oli hyviä pelaajia, sitten mä menin ja mä olin totally out of shape. Mä olin edellisen niinku kauden jälkeen, että tätä ammattilaisuus on. Lähin Nielikaisen Pasin kanssa viikoksi Kyprokselle. Pasi tuli kotiin, mä tulin elokuussa. Mä jäin sinne niin sanotusti hommia, että sielläkin kävi moni liigapelaaja kyllä lomalla, että oli Boos Cruise ja Benji Hyppi, sitä mä vedin, ja kyllä siinä tuli reenattua, mutta ei ehkä ihan niin paljon. Ja sit se karu totuus tulee vastaan siinä, kun sä sit oikeasti oot siellä ja sulle maksetaan hyvin ja sulle sanotaan, että me odotetaan sulta niinku paljon pisteitä, paljon peliminuutteja, sit sä oot vähän out of shape. Eka peli siellä uudessa mestassa Invictossa, niin mulla jäi varmaan niinku tokas vaihdos, jäi vähän jalka railoa. Ja sit pieni vääntyminen polve sivusiteessä, tunset nyt vähän joku. Ja sehän ei auta, jos sä oot niinku ihan kauden alus loukkaantunut, se ei ole niinku hyvä. Ja sit mä olin siinä muutaman pelin pois, ja sit olisin mä pelannut siellä sen 6 peliä ja 12 pistettä, 6 maalia, 6+6 tai jotain. Mutta se ei riittänyt, ne tuli meidän pelin jälkeen, että Sammy, we need to talk. Sitten oot silleen, että sä tiedät. Sä tiedät siinä silmässä, kun sanoo, we need to talk. Ja sitten sanoo, you know what, we're paying you a lot of money, and you're not what we want right now. We don't think you're in shape. Is that because of the injury or something else? We don't know, but Sammy, we're going to give you that 4 weeks notice, and then you got 2 weeks to find yourself a new apartment, and thanks. That's it. Sitten sä menet sinne imaan jatkeen kanssa, että sä rupeat miettimään, että tässä on nyt 4 viikkoa niin kuin palkkaa, mutta sitten pitäisi 2 viikon aikaa löytää uusi seura, koska se muuttuu. Mm. Sitten sä teet semmosia vähän niin kuin, yrittää jotenkin ratkaista, no mä menin paikalliskilpailija week to week diilillä, ja sieltä just kun oli ollut pari suomalaista aikaisemmin, Kauhasen Timo ja Salutski, niin niillä oli hyvä fiilis suomalaisista, niin ne otti sitten tietenkin paikallisvastasta, ja heti eka peli niin oli siellä Invictassa, niin kuin mistä mä olin just saanut mono, niin mä tuun vieras, niin mä tuun sieltä omalta kämpältä. Niin mä tulin mun edellisen joukkueen ketjukaverin kanssa tuun, ja mä pelaan niitä vastaan, ja se sanoi vaan, että you know, you're gonna get fucked up today. I said, I know, you guys too. No harm done, niin kuin, se on ihan hyvä. Mutta rakkaat, sitähän se on, lätkää. Ja sitten pelattiin, ja
kaksi kertaa tappelin siinä pelissä ja tein maaliin ja tota, me hävittiin se peli maalilla, ei siinä mitään, mutta kyllä se oli niin kuin, että sit siitä mä pakkasin kamat ja muutin uuteen mestaan. Että oli se semmoista matkalaukkuelämää, että jos olisi halu niin kuin sitä semmoista rauhaa ja semmoista, niin sit pitää niin kuin tavallaan, pitäisi olla erilainen, silloin ei voi pelaa tuolla. Että kyllä mulla oli iso backpacki messissä aina ja sillä mennään. Niin se oli valmiina milloin vaan lähtee, mihin vaan. No vähän se oli sitten. Kyprokselta. No, kyllä mä kävin Stadis välissä. Niin et ei ihan sen, että olisi läpäinet jalas suoraan Kyprokselta. ei ihan. No mutta tuleeko mieleen noilta Englannin vuosilta, että sä jatkoit siitä Norjaan sitten vielä samalla kaudella Norjan divariin siinä kohtaa? Joo, siinä oli se Lontoon lähellä oleminen oli hauskaa, mutta sitten mä yksi aamu niin oli itsekseen siinä, että mä katsoin sitä meidän omakotitaloa siinä, kun teet sä kohden jätkän kanssa, katsoit sitä, että vittu, tää ei ole kyllä se, minkä takia mä oon pelannut koko nuoruuden, niin kuin, että vanhemmat on antanut tietysti mahdollisuuden, on kuskannut, on päässyt friendien vanhempien kyydillä aina treenaan, on aina saanut uudet kamat ja pelannut hyvissä seuroissa, niin tietysti 22-vuotiaan, tää ei ole ihan oikea mesta. Että tässä on tapahtunut niin kuin 4 seuraa vuoden aikana, niin kuin, että ei ole ihan se juttu, että nyt pitää päästä pois. Sitten on semmoinen tanskalainen agentti kuin Fleming. Mä en muista sen. Ei ole Ian Fleming. Ei ole tiedä sitä, aina mietitään. Se on parille jätkälle, we just call me Ian Fleming. Niin. Mutta niin silloin sitten se sanoi, että Norjassa olisi mesta, että se on divarissa, sitten mä mietin, että Norjan divarit, kun ei tunne ketään. Sitten mä katsoin, ketä pelaa liigassa Norjassa, ja se oli pari tuttu. Mä soitin, että minkälaista fyrkkaa. Sitten mä sanoin, että mene vaan. Että en mä tiedä, mutta jos ne ottaa sinne ja sulla on loppukausi, mitä sä tässä nyt, niin kun, että siellä saa ainakin rauhassa pelaa, että ei ole samat niin kuin Lontoon ongelmat. Niin totta. Pääsi vähän rauhoittuu ehkä. joo, kyllä. Niin sitten tavallaan se meneminen sinne, niin se oli niinku hyvä asia, se oli ihan siistiä. Ja sitten mä en niinku tiennyt siitä paikasta mitään, ja se on niinku mulle nykyään semmoinen. Sitten myös mä vedin 2,5 kautta sitten, että mikä tuli tärkeäksi mestaksi itselleen ja vieläkin. Et sitten mä menin sinne, niin mä tavallaan ensi töikseen, niin mä päätin, että mä opettelen norjan, niin kuin, että mä kielenkään, niin kuin, että mä opin, että mä haluan tutustua niihin ihmisiin ja siihen kulttuuriin, että mä en oikein tiennyt siitä mitään. Ja mä menin sinne sitten kuitenkin, ne ekat jäät, niin se oli hauska, mutta laitettiin hotelliin ja ilta, ja sitten mä menin sinne, mä katson, niillä on peliä, mä että no, tää on tämmöistä, että toki tuo varmaan pärjää. Ja sitten toi team dinneri, ja niin kuin heti sen eka pelijälkeen, missä mä olin vaan ollut katsomaan, mutta niin kuin esiteltiin sitten siinä pelin jälkeen, että tämä Samuli tulee meille ja bla bla bla, ja mennään sitten syömään paikalliseen. No mähän teen niin kuin iso elke, että pannaan koko jengille, kun oli vaimot messissä, niin rundia. Tiedät sä, että ihan mitä vaan ne juo, niin mä painan, kun ollaan dinnerillä. Ja sitten niin kapteeni tulee ottaa mut sivuun ja esittelee itse sanoa, että missä sä oot pelannut? Sitten mä ajattelin, että joo, Briteistä tuolla maista. Joo, mutta tiedätkö paljon, että tämä Norjassa maksaa juomat? Sitten mä olin iloinen, että siinä oli muutama vaimo ottanut kokikseen. Mutta joo, se oli sitten. Ja sit mä menin sen treeneihin, seuraavat päivän kaikki hyvin. Ja mulla oli jäänyt tietenkin matkalaukut Heathrowlle ja golfmailat ja kaikki. Niin, ja siellä oli lunta, mä en ollut vuoteen nähnyt snögeitä yli. Lätkäkamo ei ollut vieläkään. Lätkäkamot oli messissä. Golfbagi puuttu. Lätkämailat ja mailat oli messissä. Ne oli ne tärkeät, ne piti aina olla. Kyllä. Niin piti saada kato duuniin, niin oli pakko ottaa messiin. Niin mä en tajunnut sitä, mutta mä tuun sitten treeneistä ja mulla oli mennyt hyvin treenit, niin sitten oli silleen, että joo, että maybe we can cut this tryout short. Sitten mä olin, että what do you mean, what tryout? Yeah, you came on a tryout. Okay. This might draw a fucking iron. Fleming. Flemings. What Fleming the, what the F name? What are you doing, man? I could have called myself in there, you know? Niin mutta joo, ei siinä mitään. Fleming ei sen jälkeen kuulu musta, eikä. Se loppui siihen se yhteistyö. Milläkö sun löytyisi numero? Kyllä se varmaan löytyy se äijä. Se on ruotsalais-tanskalainen. Mä en tiedä. Olisiko se ollut agentti, tiiäksä? Mä veikkaan, että se oli vaan kiirunasti jonkun jätkien frendi, joka soitteli. Niin, okay.
Mikäs mun agenttinimi voisi olla? Tossa, joo, tossa on. No, niitä, on vaikka Flemingin tossa pöydällä. No niitäkin agenttihommia. Mut siellä sä sit viihdyit tosiaan 2,5 kautta. Joo. Siellä oli semmoinen tyyssiä sitten Sämille. Joo, siellä oli, et pieni kaupunki siinä Göteborg ja Oslon välissä, semmoinen kuin Halden. Mä viihdyin siellä. Se mikä siellä niinku tavallaan oli hienoa, että se oli pieni kaupunki ja ne ei tiennyt niinku lätkästä mitään. Niillä niinku foodis oli tärkeä, hiihto, käsipallo, kaikki. No mä päätin, niinku, että se eka kauden aika, tässä on niinku mahku, että nämä haluaa. Meillä on hyvä ruotsalainen sponsori, joka syyti sinne rahaa ja siinä oli puheita, että tuodaan kunnon pelaajia ja kaikkea. Niin mä jotenkin sain siitä, kun mä heti päätin, että mä lähden niinku tähän. Mä puhuin ruotsia, mutta siis ruotsi ja Norja on kaksi eri asiaa, varsinkin suomen ruotsi. Niin mä kävin aamuisin, kun mä kävin niinku ennen, mä kävin treenaa, sit mä menin kirjastoon, mä hain borkat kaikille niille kaduistujille, jotka blukkas päivän lehden. Ja mä sanoin, että tuossa on teille kaffet, että jeesatkaa aina, kun mä en ymmärrä jotain. Sitten mä rupesin lukemaan lehtiä. Että tiedät, että joo, että mä opin. Ja sitten mä niiden kautta, ja sitten mä sanoin äille, että joka aamu borkat niille, kato. Ja ne opetti ja nauraskeli sitten. Mutta tiedätkö, sitten kun kielikorva itsellä on hyvä, niin mä ei mennyt kauan. Ja sitten mä olin siellä, mä viihdyin jotenkin. Mä päätin jossain vaiheessa siinä, että mulla on mahis niin kuin olla täällä. Tämä kaupungissa semmoinen, että tässä voi tehdä jonkun muutoksen tähän kiekkoonkin, koska siellä niin kuin nuorten kiekko, siellä on fyrkkaa, tiedättekö te, ja siellä on mahdollisuuksia, niille hallitkin rakennetaan hyviksi, ja siellä ei ole niin kuin kanaverkkoa tai niin kuin kylmää suihkua, vaan siellä on kaikki puitteet on kohdillaan, ja siellä oli kliffa olla, että siinä oli paljon ruotsalaisia tosiaan, ja sehän mikä siinä oli hienoa, miksi jengi halusi pelaa siinä, se on niin lähellä Ruotsiin, niin sä voit hyvällä Norjan palkalla käydä Ruotsissa, ostaa nuuskat ja safkat ja tälleen. Ja se sitten oikeastaan tavallaan teki siitä seurasta, kun me nostettiin se liigaa, niin sen, että sinne tuli hyviä pelaajia. Aivan. Ja just niin, sen se takia. Se on se rajan läheisyys. Se on se rajan läheisyys. Ruotsalaiset, ne on aina vähän, niin kuin ne haluaa olla himas. Ne haluaa lukea Aftonbladet ja hakea se oman Löfbergin mieluummin, kun et ottaa juhlamokkaa, tiedäksä. No tosi mäkin juon Löfbergs liilaa mieluummin. Niin, mutta tosiaan teillä tuli nousu siihen Millainen, tuliko sinne, kun sä sanoit, että ne ei tiennyt lätkästä mitään, mutta tuliko sinne esimerkiksi tuommoiset nousubileet, niin tuliko sinne semmoista niin kuin, tavallaan, miten mä nyt... Buumi. Niin, buumi. Tai siis kulttuuri. Ihan älytön buumi, niin kuin se kausi, kun lähdettiin siihen nousukauteen, niin siinä niin kuin tuotiin ruotsalaisia pelaajia ja vähän semmoisen pienen budjetin hommilla. Mutta et niinku kaikille maksettiin hyvässä ligiin, hoidettiin duunit niille, jotka halusi mennä duuniin. Ja siellä oli paljon niitä ruotsalaisia kundeja, jotka saatiin sinne semmoisia divaripelaajia. Mutta sitten Norjan divariin, siinä oli Oilers tehnyt kovan nousun, niin kuin Stavanger Oilers, missä oli vaikka ketä Jari Kestiin, se painoi semmoisen 68 häkkiä sille kaudelle tai 63 tai jotain tämmöistä. Se oli ihan hyvä. Mä jäin pari sille siitä, mutta ne halusi nostaa Haldenin niin kuin liigaan ja sen IK Kometin. Ja se siinä tavallaan olikin sitten, niin että siellä annettiin niin kuin mahdollisuus ja me ruvettiin tekemään sitä, niin kuin, että me saatiin sitä jengiä. Niin kuin lehdet kirjoitti joka päivä ja sitten sille kaudelle niin mulla vaan niin kuin tiettekö te osu. Mä olin reenannut hyvin sen koko kesän. Mä olin niin kuin siellä. Mä kävin Stadissa, joo, mä kävin Taimaassa ja mulla oli norjalainen... Mitä Kyproksella? Ei sitä enää. Niin. Mulla oli norjalainen tyttöystävä ja sit me erottiin ja mä olin silleen, just ennen kauden alkoi ja mä tiedät, sä ihan heartbroken ja kaikkea. Sitten coachi tuli mun kämpille, että me alkaa kahden päivän veikkaa kausi, että sun pitää olla kondiksessa. Mä oon niin hyvässä kunnossa, että älä huoli, että anna mulle vaan pari päivää easy tässä. Ja sitten se vaan lähti siitä, että treenipeleissä me oltiin, meidän ketju oli aivan surkea, siis me oltiin ihan törkeä huono, me oltiin niin kuin kolmoskenttä ja me oltiin silleen, että sitten eka sarjapeli ja 28 sekuntia 1-0, pari minuuttia myöhemmin 2-0 itselleen ja sitten hattutemppuja, olisiko niitä tullut sitten 12 sillä kaudella vai 14, että silloin 60 kihautusta. Joo, siinä 60 kihautusta, jossa 30 jotain peliä ja sitten playerit päälle, joka oli sitten tosi kivallinen karsita noususarja siinä. Ja siinäkin mä olin pelikielossa kaksi niin kuin ekaa peliä. Et mä hölmöilin vikas pelissä, mua vähän niin kuin mukamassa taklattiin rumasti, niin mä olin vähän siinä, että mä oon niin iso tähti, että mä saan tehdä mitä mä haluan, niin mä sain kahden matsin pelikielon.
heti playereiden alkuun. Joo, ja siis mut lynkattiin siis lehdistössä ja kaikkea, ja mä sanoin vaan haastattelusta, että mä tuun takaisin. Sitten mä tulin siihen eka player-peliin kotiin, yleensä halli täynnä, ja me saadaan rankkari. Ja meidän semmoinen norjalainen hyökkääjä, semmoinen, joka on poliisi, oikeasti niin kuin poliisi, niin se kaadettiin ja coachi näytti, että me ampuu. Ja meillä oli ollut sen puolentoista kauden aikana, mitä mä siellä olin, niin sen kanssa aina vähän semmoista. Me välipainittiin treeneissä ja hyvin frendejä, mutta ei ihan niin kuin. Niin se tuli vanhempi pelaaja, joukkojen vanhempi pelaaja, tuli ja katsoi mua ja näytti vaan, että me ampuu. Ja coachi oli, ei, kato, kun mä olin ollut pari peliä pelikielossa. Mä olin, vittu, mä laitan kilvelle alas 100 varmasti. Ja siellähän se oli. Siitä näytetään, että kuka petti ja kenet. Se oli, ja siinä tuli, siinä, niin joo. Mutta semmoista, se oli hyvä kausi, se oli kiva, se oli ihan siistiä. Ja sitten seuraava kausi siellä olikin, sitten oli tämä lockoutti, ja silloin oli Vuolerengas Hartnellia, ja siellä oli Travis Brigley, ja sitten oli Masonin maalissa, mutta Mark Bell Chicagosta ja Mahulda oli, ja et se oli sitten, ja meidän seuraa tuli sitten näitä jätkiä, joilla oli hänärin varaus. Mutta ei pelejä vielä, mutta varaus. Mutta kuitenkin toi tommonen lokautti nyt totta kai nostaa niinku sarja kuin sarja, se valuu sieltä niinku nostaa jokaista, mutta kyllä se varmaan Norja liigaakin tossa, kun teillä on nousu tullut okei, nousia jenginä, mutta kyllä se niinku varmaan sun uralla semmonen niinku aika selkeä steppi ja niin kuin parasta hokia, tai niin kuin kovatasosta hokia on päässyt pelaamaan. Siis oli, ja toi nimenomaan, että kyllähän se nosti joka sarjan tasoa. Silloin kun katsoi niitä pelaajia, mitä sinne tuli. Ja sitten varsinkin se, niin kuin, että kyllähän se muuttui, kaikki ne hommat muuttuu ammattimaisemmaksi. Että huomataan, että pelaajat vaatii. Että meillekin kuitenkin tuli niin kuin hyviä pelaajia, mutta ei tullut siis ihan sitä niin kuin parasta osaamista. Meillä tuli yksi semmoinen tsekki, joka on nuorten maailmanmestari ja näin, mutta se oli niissä kutsissa siellä, että ei vaan kulkenut mikään, että tuli ihan väärällä asenteella sisään, varmaan huonosti reenannut tai ei niin iloinen, että ei saanut tietysti sitä kultaista paikkaa jostain elitseerinistä tai jostain, että se, mutta että silloin mun mielestä sille kaudelle, niin mitä se teki hyvää, niin se teki hyvää Norjan jääkiekolle siellä, että se nosti norjalaisten jääkiekkoilijoiden niin kuin treenaamisen ja varmasti sen, vaikka nyt ihan rehellisesti, niin mä en usko, että Hartnellit ja Mike Bellit nyt mitään kovimpia salilla ja treenaa, mutta se ammattimiehen päivittäinen tekeminen siellä jäällä, niin se näkyy ja se varmaan on kantanut sitten niille norjalaisille vähän enemmän, että sieltäkin on kuitenkin tullut hyviä pelaajia. Kyllä, se rutiinitaso päivittäisessä tekemisessä on kuitenkin sitten ihan priimaa tuolla äijillä. Niin, tuon Norjan vuoden jälkeen sulle tuli. No ensin tuli siirtyminen siitä hiukan kotiin päin niin sanotusti Ruotsin puolelle, mutta sen jälkeen sitten lähtö Kanadaan, missä mä luin susta haastattelu. Hesarissa oli susta pitkä haastattelu ja sanoit, että siellä on niinku uran ehkä ikimuistaisimmat vuodet tuli vietettyä. Se oli se, sanoitko se vielä sen liigan? LNAH. League de Nord American Hockey, niin kun saa ranskaksi. Aivan. Kaikki joukkueet siellä on Ranskan alueella. Jonain kautta siellä on 8 jengiä, jonain kautta siellä on 12, että se riippuu vähän niin kuin taloudellisista hommista siellä. Mutta se on kuitenkin niin kuin, no, menet sinne kanadalaiseen koppiin, niin se on erilainen kuin se norjalainen tai ruotsalainen tai suomalainen koppi. Et kyllä siellä on niin kuin, paidat roikkuu tietyssä kulmassa ja siellä on kaikki on tip-top. Niin sanotusti. Miten sä päädyit tonne? Oliko se sulle selvää, että okei, nyt on ihan uutta, taas uusi maa, alkoiko kiehtoa taas, että pääsee vähän reissun päälle? No siis siinä kävi semmoinen, että sen lockout-kauden jälkeen Norjassa, niin sieltä tuli uusi coachi sinne, vähän ne kikkaili ja mulle tarjottiin Norjan kansalaisuutta, jotta mä mahtuisin pelaamaan. Joo. Mä sanoin, että tiedättekö te, että ei, että jos mä mahu pelaa täällä, kaikkea, mitä tälle seuralle on niinku tehty kahden vuoden aikana. Tuo joku uusi äijä, joka päättää, että näin tehdään, niin, koska se halusi frendejä sinne Ruotsista. Joo. Eikä siinä mitään, kaikilla on oma tapa johtaa, mä en siihen puutu sen enempää. Mutta sitten mä sanoin, että ei missään nimessä. Ja sitten kun se meni vähän semmoiseksi katastrofiksi, niin sitten me noustiimme semmoinen viisi äijä, jolta ei ollut maksettu niinku lomarahoja ollenkaan. Niin me noustiin sitten vähän kapinaa ja sitten tehtiin sitten vähän niin kuin selväksi, että me ei tulla tänne niin kuin myöskään jäämään minä Norjan kansalaisin. Että joko me pelataan meidän kansalaisuuksilta, sitten me etetään uudet seurat. Ja
sitten tietenkin kun lähdet soitelemaan sotaa ja lockout-kauden jälkeen, niin kun ei olekaan enää lockouttiin, niin paikkoja ei siltikään hirveästi ollut vapaana. Ja sitten mä pääsin reenaan vähäksi aikaa Ruotsissa yhteen semmoisen, musta tässä pikku kylän nimeä edes, mutta siellä oli niinku parisataa ihmistä ja siellä oli ihan siisti, niin kuin siellä oli Göteborgin vieressä. Niin kuin mä reenasin siellä ja mä pelasin yhden reenipelin niiden kanssa, mutta et ne tarjosi mahdollisuuden treenaa ja asua ja elää niin kuin sitä askeettista urheilijaelämää. Mulla oli 10 kilsaa kiskalle niin kuin matkaa, niin siinä ei paljon niin kuin kylmä ollut tai mikään muukaan mietittänyt, et vaan siinä mentiin reenaan. Sitten oli kaveri pelas Mörrumissa tuolla Ruotsissa ja ne pelasivat silloin sitä Southern Divisionia. Ja mä olin käynyt niiden kanssa kesällä neuvotteluita, mutta mä tavallaan halusin jatkaa Norjassa, koska mulla oli siellä hyvä boogi ja mulla oli ihan niin kuin hyvä nimi ja mä olin pelannut Norjassa hyvin, niin, mutta ei tullut paikkaa, että oli Vålerengan kanssa juttuja ja oli Trondheimin kanssa oli pitkät keskustelut, ne kariutui sitten aina johonkin ja varmaan sitten semmoinen, että no, mä en saa Norjasta mestaa, sitten mä pääsin reenaa sinne Ruotsiin yhden tutun kautta, sitten sieltä mä pääsin sinne Mörrumiin, mä olin ihan hyvässä kondiksessa, meillä oli peli, ihan kusipää coachi, mä en tullut senkaan niin kuin toimeen yhtään, koska se ei digannut niin kuin fyysisestä pelaamisesta. Joo. Ja mä tiesin, kun mä tuun Mörrumiin, niin mä en ollut siinä tietysti 60 kaapin kunnossa, vaan niin kuin fyysisesti hyvässä kondiksessa, mutta ei ollut sitä itseluottamusta. Ja se, niin kuin, että vähän niin kuin tyhjistä vedät lumet kiekon päältä, niin kuin, että voi helvetti, tätäks tää on. Niin sit sä otat sen fyysisen avun, että mennään takaisin basickeihin. Ja sit sattui semmoinen kotipeli, niin meidän sentteriin vedettiin mun mielestä vitu törkeästi niin kuin selästä, niin mä heitin hanskat ja sain Ruotsissa vähän erilainen ja tuli pikku paini, niin mä sain 11 matsin pelikiellon. Okei. Okay. Joo. Et sit siinä vaiheessa oli silleen, seura tuli taas tää Sammy, we need to talk to you. Sen on kuullut. I know. Sit sä tiedät ja sit ne sanoo, että hei, mä olen pahoittanut, että sä oot 3 kuukautta meillä pelikielossa. Että ei voida maksaa, etkä sä haluu istua tää 3 kuukautta. Ja niinku kaikessa, ne hoiti asia hyvin, ne painoi pienen golden handshakein siinä ja sanoi, että saat mennä minne vaan. Että niinku, et ei pyydetä mitään fyrkkaa keltään. Ja sit mä ajattelin, että no, mä tän Ruotsiin jää, että mä en saa pelaa täällä missään. Sit mä soitin vanhalle ketjukaverille, kenenkä mä olin Briteissä pelannut ja sanoin, että you got any leagues back over there where I could play? Ja se soitti seuraavan päivänä, että tiedätkö, tällä naho, että maailman kovin, niin kuin vanha Quebec Major, että sinne niin, että tappelee, mutta sun ei kyllä tarvitse tapella. Ja mä että no minkälaista rahaa? Sitten, no joo, että milloin pitää lähteä? No aina soitellaan ja sitten soiteltiin, asiat hoituu aika nopeasti. Että siinä mä olin varmaan pari päivää, niin mä olin niin kuin matkalla Norjaa, missä mulla asui silloin ne avovaimo ja kävi kouluja siellä ja menin kämppään ja mä sanoin vaan, että nyt mä lähdin tietysti Montrealiin. Sitten se oli silleen, että okei. Ja tavallaan se, että sitten kun se paikka, niin kuin, että kun kysyt, että Kanada, että onko tämä ja miksi se on, niin kuin, mutta jos joku sanoo sulle, että tuu Montrealiin pelaa, ja sitten kuitenkin sit saat korvauksen, että sä pelaat ja sulla on kaikki, sä tiedät, että siellä on oikeasti lätkä. Kyllä. Niin kuin, niin sitten kun sä meet sinne ja sä tajut, että mitä lätkä Montrealissa tarkoittaa, niin sen mä tajusin saman tien, kun mä astuin Montrealin lentokentälle ja mun piti mennä niin kuin hakea työlupaa, niin kauheat jonot ja mä oon silleen, että ei helvetti, tiedät sä. Sitten sieltä huutaa sieltä kulmasta semmoinen vanhempi naishenkilö ja mä ajattelin, että no tolle mä joudun nyt selittämään niin kuin kaikkea. Sitten se vaan näyttää näin, että tuu tänne näin, että are you the Finnish hockey player from Sakuland? Sitten excuse me? Finnish hockey player from Sakuland. I mean Sakuland? Oh, Koivuland. Yeah. Sitten mä tajusin. Kahvit, nimi, paperi. Milloin teillä loppuu kausi? Mä sanoin, että varmaan niin kuin toukokuun lopussa. No, sä haluat varmaan kierrellä Kanadassa, niin mä laitan sulle heinäkuun loppuun asti niin kuin kaikki nämä hommat. Et kun sä duunissa, niin se oli vähän eri. Niin se oli niin kuin heti tajus, että tää on niin kuin oikeasti tiedättekö, että täällä sit meni koppiin ja kaikkea, niin just niin kuin mä sanoin, että painot loppuu tietyssä kulmassa ja ei ole mainoksia pelipaidoissa, tiedät, se ne näyttää hyvältä, siinä on se logo, on se sun juttu. Kyllä. Ja, kyllä se oli tavallaan, että niin kuin jäähallithan on hyviä siellä, että vaikka ne onkin pieniä paikkakuntia ja siellä on varmaan moni maajoukkueen junnu jengi käynyt pelaamaan nois niin kuin mestoissa, että ei ne niin kuin ole mitään huippuhalleja, mutta kyllä se vaan oli niin kuin, olihan se erilainen liigakin. Siellä tapeltiin siis joka ilta. Ihan kyllä. Siis joka, niin kuin joka peli alkoi myllyllä. Joo. Et ennen kuin ne
kiekko tippuu, niin samaan aikaan siitä lähti ne jätkät. Ja sitten oli niitä myllyjä, jotka tulee niinku pelitilanteesta, jotka on todella, mä oon täysin fine niiden kanssa. Mutta sitten kun sä kattelet, toki kun mä pelasin siellä, niin sä olit itse silleen, niin kun sä oot siinä huumassa, mutta sitten kun sä katot nyt jälkeenpäin, varsinkin kun tuli se haastis, ja mä sitten vähän uppouduin siihen asiaan sen jälkeen, että mä menin kattelemaan, että mitä jätkät tekee nykyään, ja niin se ei ole niin kuin, se ei ole kosher, kun sä katot, että miten siellä on jengiä vedetty niin kuin lääkkeillä ylös ja niin sanotusti teipataan kuntoon ja sitten hakataan. Niin kuin. Et kyllä se on niin kuin raaka mesta. Ja se lätkä siellä, joo, siellä on hyviä jääkiekkoilijoita ja siellä oli hyviä hetkiä lätkässä, mutta sitten kun se kaikki tavallaan se pyörii sen niin kuin tappelemisen ympärillä sen takia, jotta saataisiin ne rahat ja ne, että pystyttäisiin hoitaa jätkien palkat. Ja siellä on kuitenkin jätki, jotka ottaa niin kuin 1000 taalaa myllystä, niin se on 3 000 illas. Uhu. Se on aika brutaali niin kuin lätkä mylly ylipäätänsä, että siinä kuitenkin paljain nyrkeen jäällä luistimet jalassa. Tavallaan, että taotaan toisiamme niin kauan kuin sitten jompikumpi tippuu. Joo. Ja siis se mikä mut yllätti siellä, että joillain pelaajilla siellä oli todella, todella hyvä etiketti sen niin kuin niiden myllyttä. Mutta sitten siellä oli niitä jätkiä, joilla oli niin pahoja niin kuin roidikuurei päällä, että se tavallaan niin kuin se näkyy, että niillä ei ollut minkään näköistä niin kuin tiedättekö te itse hillintää, että siellä sit kuuli, että mitä oli käynyt lockout-kaudella ja kaikkea, että siellä oli niin kuin muistatteko se jätkä Donald Brasher. Joo. Donald Brasher hakkasi yhden Verdunin jätkä sillä, että kun se oli vielä jäässä, niin se hakkas sitä niinku sille, että sen pää niinku, että sieltä verta rupesi tulee niinku tietysti takaraivosta, niin, se niinku, niin kun se hakkas sitä, kun se oli siinä, että musta tuntuu, että jengi oli siellä, niin se sattuu, tulee kylmät väreet, niin. Ja sit kun sä katsot sitä vierestä, niin se on niinku, se saat silleen, että mä toivon, että toi mun jätkä voittaa, että ei mun tarvii katsoa, kun se sätkii kopissa. Mm. Et niinku ne on, niinku mä oon sanonut aina, että se on niinku, mä oon iloinen, että mä pääsin sinne pelaamaan, mä oon iloinen, että mä sain pelata Kanadassa, mulla oli hyvä kokemus, mä tapasin paljon huikeita ihmisiä niinku, ja hyviä frendejä vieläkin, mutta nykyään, jos pitäisi jollekin, jos joku soittaisi, että hei, voisiko mä mennä tonne noin, niin kyllä mä sanoisin, että mieti kerran vielä. Että jos oot ihan ykköskentän jätkä ja menet sinne niinku pelaa siellä ykköskenttään, niin joo, mene ihmeessä, mutta jos sä oot vähänkään siellä kakkos-kolmoskentän jätkä, niin siitä älä lähde. Et niin 20 ei kannata lähteä. Niin. Jep. Niin, että Suomisarjan 20 myyrille ei välttämättä vielä kannata lähteä sinne dominoimaan. Niin, that's 16 Norway. No, just kidding, ei buddy. Ei ole tullut edes tarjousta. Mutta voidaan varmaan järkkää, soitaan suoraan Flemingin. Mä voin ottaa Flemingin roolin tässä. Et onhan mä aikanaan, mä en tiedä, onko noista ikinä tullut, kun sä oot tehnyt taustatyötä, mutta onhan tossa aikanaan se lähti silloin IFK-aikoina, niin jengi soitti Nybundaksen tomppana, tiedät se toisille. Mutta silloin oli kato lankapuhelimia vielä junnuna. Sä et nähnyt numeroa, niin sä et voi tarkastaa. Joo, ja sitten kännykkää kun tuli se, niin pystyi lyömään se joku risuaita, 1-2 risuaita, niin ei näkynyt numeroa. Niin sitten ruvettiin täksi jengille soittaa, että no niin, Nybari tässä moi, että tuu Suomen käymään tuolla Mäntytiellä. Niin muista kerran, mä olin Stokkaan käymässä jotain, ja se oli tämä meidän se kausi, kun nämä junnarit oli nostettu sinne, niin tuli sellainen, että soi puhelin ja mä vastaan, ja sanoin, että Nybari tässä, mä täällä ihan paskaa, honkki, mitä sä selitit? Siis Silli, tää nyt on mitään, vaan mun pitäisi pyytää sua tulla tänne toimistolle huomioon, että mulla olisi arkaluontoista asiasta. Mä, no niin, honkki, lopeta nyt, mitä vittu, että joo, se, joo, eikö siis täällä on tomppa. Ja se oli tomppa. Sitten mentiin hallille, tai sitten piti mennä seuraavan päivän Mäntytielle keskustelemaan valmentajan luottamuspulasta, joka asia silloin jo. Mutta tälleen muistaa, että näitä on jekutettu, niin sitten joskus tuli soitettu, sori kaikki, kelle on soittanut. Niin, on soittanut Billy Chitona aika monta kertaa. Ja mä olin ihan varma, että joku ei saisi saanut tästä kiinni, mutta siis tässä on soitettu, Rahikaisen Riku lähti jo, se sanoi itsensä irti duunissa ja lähti Herningiin maanantai-iltapäiväkoneella melkein. Joo, siis tosi soitti duuni ja sanoi, että nyt on tullut sellainen paikka, että on pakko lähteä. Ja sitten on
no ei tässä viitti paljastaa kaikille, mutta sitten on pari jätkää pitää antaa ihan suoraan propsit, niin on osalla tämän tunneherraa, mutta jossain istuttiin jatkoilla tai en muista mikä, joku pyysi, että soitetaan, että lähteekö, niin se sanoi suoraan, että kuule, Bilicito, mä tiedän, että sä et ole Bilicito. Se näkyy. Eikö se jostain, se kato varmaan kuule, mä hiffas ja tuntee Bilin tai jotain, mutta et, kyllä noita on välillä silloin joskus soiteltu. No hauskoi. Kunnes joku sanoi itseään ihminen uudistuu. Joo, tai kunnes se osuu omalle kohdalle. Niin kuin mä voin sanoa, että kun se Hesari jäävä soitti mulle joulun välipäivin, niin mä haistoin niin kuin kakkospäivän jonkun ränniin. Ja niin mä sanoin, että mikä sun nimi, ja otin nimeä, että mä soitan sulle just takaisin. Ja sit mä tein taustat, että on se oikeasti se Hesari muunnis. On opittu vanha kala. Kyllä, kyllä. Joo, toi on ihan klassikko jäänä, kun joku kysyy sulta nykypäivänäkin. On muutaman kerran, kun miettinyt, joskus tehnytkin, mutta se, että joku kysyy sieltä, että onko sulla tän ja tän numero? Joo, joo, on. Ja sitten vaihdat numero. Vaihdat nimen siihen, niin joo, tässä on ja sitten lähtee. Ei törkeämpiä aina viitti. Anna mennä vaan siihen. Siellä oli myös siellä Verdunissa niin tämmöinen sun kanssa samassa jengissä pelas, joka sitten sai aina sitten se UFC:hen. Ja Steve Bass. Hieno mies, Vinilla Cavalierin lapsuuden ystävä, paino Vinilla Cavalierin mailoille, jotka sillä oli varmaan ihan sama, mikä taga sillä oli kädessä. Oliko se lefti vai raitti? Se on lefti, mutta mä en tiedä, onko se raitti vai lefti. se paino niillä ja sillä oli kyllä aina, mutta se ei niin kuin oikeasti jätkä, tiedättekö kunnolla osan puhua englantia, että se ehkä vaikutti siihen, että sen kanssa kommunikaatio oli. Se istui mun vieressä kopissa. Me istuin kahden ison tappelin ja vieressä Bosse ja sitten Gerard Moriartyn välissä. Ja mä katsoin niitä jätkiä. Mä et, holy fuck. I thought I was a big boy, but no. Niin kuin, et, mut siis itsehän tietää, että niiden puurossa oli ollut muutakin kuin voinappi. Vähän suolaa. Se oli joo, vähän hevisti suolaa siihen, mutta se oli niin kuin jännä katsoa, mutta Steve Bass oli kun mentiin jäälle, niin se tuli sitten pyytää, että mä opettaisin sitä luistelemaan takaperiä. Kaikki, jotka mut tuntee, tietää, että mä en edes osaa luistella takaperiä. Juurtaakohan se juonensa, että sut laitettiin sit aina hyökkäämään kuitenkin juurta. Niin no mä pelasin väännössä Ossin kanssa silloin Junnun jokereissa, että en mä tiedä, olisikohan sittenkin pitänyt vaan pumppaa pakkina ja Ossi hyökkäämään, mutta ei. Mut se olisi kans hyvä reissu, mutta tietysti sitten, että okei, tää vuosi on nähty, että kun sä näit niitä jäbiä ja sä näit, että okei, tää ei ehkä oo myöskään sitä, mitä mä haluan niinku nähdä jatkossa, niin se oli selvää, että sä lähdet takas Norjaan. Oli se niin kuin, että se kausi sitten sieltä kun lähti ja meillä oli siis, voin sanoa, että en nyt part 2sta puhu, että näin, mutta on niin paljon hyviä niin kuin juttuja sieltä reissulta, että mitä kaikkea sieltä tuli nähtyä niin kuin muuta, että pääsi niin kuin natiivi resoreille käymään, niin kuin, että sä näit niin kuin miten natiivit elää ja niillä on omat säännöt siellä ja ne tekee itse röökiä ja niillä on omat kasinot ja sitten käytiin, täällä on Illegal Vision, niin käytiin Illegal Casinoilla pelaamassa, tiedättekö te, niin kuin tehdasalueella. Ja pääsi niin kuin tekemään semmoista juttua vähän, mitä et pääse, jos pelaat Hyvinkäällä. Hyvinkään Sveitsi ei kuitenkaan niin Sveitsi. Niin ja ehkä kuitenkin sit siinä kohtaa, kun pelaat Briteissä ja Norjassa, niin ehkä et tule edes ajatelleeksi, että ehkä kun NHL-unelma on haudattu siinä kohtaa ja kun se paikka tulee päästä Montrealiin, niin se on niinku jotain ihan, mitä esimerkiksi itse ei omalla uralla tullut koittaa. Niin, siis ja se on niinku aina, kun jengi tässäkin on kuunnellut tämän podcastin, jengi sanoo, että no, onko se Suomi on mulle kotimaa ja kaikkea, siellä on kiva ollut, se on hyvä maa, mutta sitten kun sä asut Montrealissa tämmöisessä miljoona kaupungissa ja sä asut suht keskustassa ja sulla on kaikki niinku siinä, että sä rupeat tajua, että mitä se niinku tavallaan sit on. Et sit jos on noita jätkiä, jotka vetää NRIin ja noin, niin mä voin kuvitella, miten niin kuin vaikeata jo elämä on, mutta on myös minttiä, koska pääset kuitenkin semmoisiin paikkoihin, että no, niin kuin sanottu, että ei ole hyvinkään. Ja siis kun sit sä pääset semmoisiin, niin kuin, varsinkin kun silloin mä olin, niin me käytiin paljon Quebecissä ja me käytiin niin kuin ympäristössä, käytiin niitä pelejä oli, niin ehkä se lätkä kuitenkin siellä niin kuin jokainen on jo ammattilainen omalla tavallaan, että sä niin kuin hoidat sen sun lätkän ja sit siellä kaikki muu aika on niin kuin positiivista ja sitten tietenkin kun tykkää itse eri kulttuureista ja niin kuin näin, niin kielet, että ehkä Ranska nyt oli ainoa, mikä ei sillä lailla tarttunut, niin viisikielinen muuten opis niin kuin Norja, Ruotsi, Tanska ja Suomi ja Englanti ja näin, niin kuin, että siinä,
se kulttuuri aina, että opettele siellä maassa se niiden kulttuuri, niin toki siellä niin kuin ranskakanadalaisuus, se on oma asiansa ja sitten on kanadalaisuus. Mutta kyllä mä ainakin niin kuin sytyn, että reissun puolesta oli hienoa, lätkä oli mitä oli, mutta niin kuin oli, kaikki puoli oli hyvä setti. Ja varmaan nuo reissut ja kaikki toi kielet niin on antanut sulle sitten, mitä nykyään teet, niin aika paljon eväitä. Joo. Tai elämäänsä ylipäätänsä. No joo, ehkä se just, niin kuin, että itselle on aina tärkeä se, että tavallaan se, miten mustakin ehkä Norjassa kulki hyvin. Mä tein, niin kuin mä halusin, että ne ymmärtää mua ja mä ymmärrän niitä. Ja sitten taas jälkeenpäin, että on ollut alalla, missä on paljon tehty nordikkiä duunia, niin on se kiva istua niin kuin bisnespalaverissa ja sä pystyt bamlaan niiden kanssa danskia tai norskia ja käymään läpi päivän asiat, mitä sä oot lukenut VG:stä, että kun sä oot siellä. Et kyllä se antaa, niin kuin, antaa enemmän. Teit tosiaan paluun Norjaan sieltä, missä uran melkein viimeiseksi vuodeksi jäänyt vuosi, sen jälkeen muutaman vuoden tauon jälkeen vielä Beven kakkosdivarissa hyvät 17 pinnaa Beven matkalla kohti ylempiä sarjatasoja. Miten se loppu, sut saatiin houkuteltua vielä? Sulla oli niin, että sulla oli se kilpailukielto päättynyt siinä kohtaa. Joo, siis mullahan kävi se homma Norjassa, että mä söin siitä väärästä purkista ja ihan itse söin. Ja sattui olemaan efedriiniä veressä virtsassa, kun tuli doping-testi. Mä sain 2 vuoden pelikielon ja se on jumpattu läpi ja se oli niin tavallaan absurdi tilanne, mutta siis se tavallaan niin kuin lopetti mun lätkää. Mä olin silleen, että mä en pelaa enää ikinä. Sitten mä voin luvata teille, että mä en ollut 3 vuoteen, niin mä en kyllä käynytkään jäällä. Sitten pantiin kundiakaan, kun mä muutin Suomeen backiin, niin sitten toi Stadiliigan jengi pantiin semmoinen kuin Blue Stars tonne Barona-areenalle silloin. Ja se oli tavallaan se, että sä et pitää ne kamat siellä ja sulla oli koppi siellä. Niin ei tarvinnut mennä kelloon. Ei todellakaan. Niin kuin, että siinä vaiheessa kun pitää, niin sitten ei. Sitten siinä tuli pelattu, mutta siinä mä tajusin kyllä senkin, että kun me vedettiin se kausi sitä Stadiliigaa, niin Siimi, mä annan sulle yhden vinkin. Don't do it. Mä voin kuvitella, että se tuli syvältä. Joo, kun siis tiedät, että 10:30 Klaukkalassa tiistai-iltana, kun joku tulee sanoa sulle, että no niin, että ootko vetänyt dopingia, haluatko tapella? Joo. Ja siinä vaiheessa mietit silleen, että en. Ja niin kuin, okei, hyvä homma. Mutta siis sit ehkä se, että kun se ei loppunut omilla niin kuin termsillä sitten, ja kundit oli pari hyvää frendiä, jotka pelasi Bevessä, ja mä asuin tuossa stadissa, niin se oli jotenkin niin kuin helppo sitten. No jos mä kaivan ne kamat vielä kerran ja mennään, että jos saataisiin se nousu, kun ne halusi sinne Suomi-sarjaan, ja se ei kaukana ollut, mut siis olihan se niinku aivan kauheata, kun yhtäkkiä tiedätkö, siellä sai oikeasti taklata taas. Niin. Niinku, kyllähän se sitten, kun sä paat kypärän päähän, niin kyllä itselläänkin oli sitten semmoinen, että tajus, että tässä on vähän enemmän, niinku, tässä pelataan. Jotkut pelaa tosi tosissaan ja pelasin ihan mäkin, mutta ehkä mulla oli se, ei ollut enää sitä, että jaksaisi nyt yhtään mitään tiedät sä turhaa. Kyllä. Et pidetään niinku mailat alhaalla ja tee meidän legot ja niin kuin, että kaikki se höntysä, mutta olihan se kiva käydä siinä, että vähän vielä pääsi muutaman hyvän Jannun kanssa, kerran vasta oli junnuna pelannut, jotka oli Tapparassa ja Ipassa, niin oli tavallaan ihan magea, päästiin pelaamaan samaa ketjua siinä ja semmoista se oli, meilläkin oli kauhean rumba ja Vepuhan tuli sinnekin sitten. siis nyt kun kaikki kuuntelee, niin mulla on siis on Vepu, niin kuin kunnioitan ihmisenä ja kovat treenit veti meille ja teki meistä tavallaan mustakin vähän enemmän urheilijan, niin, mutta sitten me nähdään eri asioita eri tavalla ja tässä nyt kun Vepu tuli sinne, niin silloin me tavallaan lyötiin ekat nyrkit pitkästä aikaa ja sitten sovittiin, että vedetään vanhan liiton meiningillä, niin se oli ihan kliffaa kuitenkin. Kyllähän siinä oli, kun me välillä tuijotettiin toisiin, että pitäisikö tässä nyt herätellä vähän se niin kuin vanhaa, niin kyllä siinä sai vähän Suomisarjassa jostain kellokoskella. Joku palomies katteli vähän aikaa, kun mä teivasin käsiölle silleen, että tuu käymään. Olisin varmaan saanut kunnon päähän, mutta
mut piti vähän leijua. Isoin elkein, niin kuin kuului. Joo. Se on viihdettä, hei. No nimenomaan. Kyllä, kello koskel tiistai-iltana, se on viihdettä silloinkin. No se, kyllä se siellä se muuten on. Niin, se on riihmää aina. Pitähän sitä viihdyttää niin, myös, niin, ketään muuta. Well said, kid. Mut sitten viihteistä puheolle, niin sä oot myös ollut tuomarina toiminut tämän kovan kohunkin aikana saaneen Ice Combat jäätappelu tapahtumassa. Mistä sä ton kaivoit? Kaikkihan sen muistaa. Kaivaa kaiken nykyään. Ai ai ai, päättää kun on seiskapäivä. Pitää ruveta vähän miettiä, minne menee. Mä jätin sen joo, eikö, se oli jännä keissi. Itse asiassa siitä taisi olla just vuosipäiväkin. Se tuolla Facebookissa tulikin vastaan noin. Mä olin siis pelannut siellä ja sit friendit toi Dynamite Promotion, joka tykkää järjestää kaikennäköisiä tapahtumia ja on Street Hockey takanakin siellä aikanaan perustanut, niin kundit soitti tällaisesta ja kyseli, että kiinnostaisiko tulla tuomariksi. Sitten mä ajattelin, niin kuin tuomari, mitä, sitten se selitti formaat ja sitten mä ajattelin, että no okei, että no kuitenkin kundia, kenen kanssa mä oon pelannut. Avas vähän formaatti, jos ne kuulijat eli ei jos tällaista. Jengi se on semmoinen formaatti, eli 1-1, kundeilla on UFC-hanskat kädessä, meillä on kypärät, kaikki muut lätkäkammat on päällä, ja visiri ei ole. Ja sit siinä vedetään pari erää ihan täysin niin kuin pystynekkailua. Et heti kun meni jäihin, niin homma on done, ja jos lähti kypärä päästä, niin homma on done. Ja tämä tosiaan järjestettiin Barona-areenalla. Mä muistan, että liiga, eli SM Liiga Oy, siirsi Bluesin, tai IFK:n pelin sille lauantaille Bluesia vastaan Stadihalliin, niin te voitte kuvitella, että jos Espoossa on tapahtuma, mihin sä yrität saada vaikka 3000 tai 5000, niin jos sä siirrät sen Bluesin pelin sinne tuohon Nordikselle, niin kyllä se niinku veti sitä katsoja hommaa, mutta kyllä kaikki, jotka sinne tuli, niin sai koko raha edestä. Et tuomaristo istui silloin Jan Tilläs, Suomen ensimmäinen vapaa-ottelija, Sami Helenius ja Tikkasen Esa. Ja ne oli niinku head refs ja mä olin jäällä siinä siinähän reffasin. Mutta se oli easy homma, eihän mun tarvinnut, se oli jätkille helppoa, kun tsennas ne ja siinä oli pari uutta naamaa, ketä ei tuntenut, mutta siis kyllä sieltä tuli niinku heavyweightia ja heavyweightit, että Derek Parker, jolla on sen liigan myllyennätys, niin oli siellä ja sitten semmoinen, siellä oli kyllä kaikki oli kovia, että siinä oli pari suomalaista kundia kävi testaamassa, mutta voin sanoa, että se oli jännän näköistä kyllä, kun siinä oli aamulla semmoinen pieni, että piti saada yksi suomalainen ottelija ja yksi kyseinen suomalainen entinen jääkiekkoilija nykyään lopettanut, niin silloin niin peru tulemisensa on pelannut myös IFK:ssa. Ja on mainittu myös tässä jaksossa. Kyllä, kyllä joo, Kyproksen. Mutta jatketaan. Joo, niin niin se vaan siinä niin sitten siihen tuli joku vanhan palomies ja joku toinen kundi Turusta. Ja kyllä mä katsoin, kun ne otti toisensa, mä tiedän, miten nämä alamiehet ottaa matsiin, niin mä sanoin, että tässä käy niin kuin huonosti, tiedätkö? No sitten se nuori Turun poika pääsi siitä jatkoon ja se otti sitten, olisiko se ottanut Mac Morrowta vastaan se eka, ja mä olin siinä, jos oli eka matsi, ja mä niin kuin sitten katsoin sitä hommaa, ja se meni, sitten mun ei pakko keskeyttää se matsi, ja sitten mä muistan, kun promottori tuli sanoa mulle kopissa, että vittu keskeytä näitä matseja, mä oon pakko saada jengille viidettä, mä sanoin, että me katsoa sen päätä. Ja se tuli 5 minuutin päästä takaisin, sanoin, ihan hyvä, että keskeytä. Sait tossa otsas siis semmoinen kuhmu, että mä en tiedä, että miten se oli osunut, mutta siinä oli niinku, se näytti, että sillä oli tietysti niinku toinen pää tässä otsan kohdalla. Mutta se oli, niinku sanotaan näin, että kun mä katsoin niitä myllyä versus niitä myllyjä, mitä silloin kun pelas, niin eihän nämä läheskään niin kuin, ei ne ollut niin pahoja. Tämä oli ihan semmoista, mitä mä veikkaan, että moni menisi katsoakin, jotka käy katsoa UFC:tä. Että nämä kundit osaa tapella sen verran hyvin, että siinä oli aika teknistä, että silleen, ne ottaa paidoista kiinni ja ne osaa vähän niin kuin grabbaa, mutta kyllä nekin niin kuin toisiaan hakkas. Että eihän, siis siinä oli fyrkasta kyse niille. Että sitten illalla mentiin klubille, niin se oli, kaikki oli hyvää pataa ja ne oli, ja ne onkin frendejä kaikki suuri osa. Sen takia ne varmaan sen pystyi tekemään, mutta ei se ollut mitään läppää se ei ollut, mutta ei myöskään ehkä se pahin asia, mitä täällä on järjestetty.
Se myös yksi kokemus sulla löytyy. Joo, tässä maalisen on vielä ollut, enkä mene. No erikoisia tyyppejä. Joo, niin. Mutta sä oot myös huhujen mukaan niin viihtynyt tuossa yleisurheilutapahtumassa, niin kansainvälisen yleisurheiluliiton aiti on siellä kuin kala vedessä. Kökkä sitten. Olisikohan tämä tuolta jostain, olisikohan tämä Golden League? Joo, me oltiin, no siis mä, ehkä varmaan joka paikassa, kun kalavedestä yrittää aina silleen, että kotona hyvät kasvatustavat, niin sitten sitä osaa varmaan käyttäytyäkin eri paikoissa, mutta et, harvemmin on jääty ulkopuolelle mistään, että silloin ei tainnut olla mun hoitama keissi sitten ihan loppupeleissä, mutta kyllä me oltiin samassa bussissa Venäjän yleisurheilumaajoukkojen, naisten maajoukkojen kanssa ja lähdettiin sitten vielä jatkoille siitä johonkin klubille kaikki kimpassa. Ja siitä meidän kundin reissuen niin Lönnberg Janille isosti terveisiin, hyvin hoidettu passit. Siinä meni terveisiin. Sitten yksi, mihin pitää vielä ottaa kiinni, niin tilanne Filissä. Sä oot Jeff Carterin upouudessa Porsches. Mikä homma? Ai. Ossi Väänänen myös mukana. Joo, Ossi pelasi Filissä silloin. Mä olin lopettanut kiekon, mä olin Jenkeissä. Mä asuin silloin Tanskassa, mutta mä olin tanskaisen firman duunissa. Ja meillä oli Chicago's messut ja mä olin Chicago sopinut sitten Tanskassa sillä, että mä jään vähän lomalle ja menen käymään Filissä moikkaa Ossi. Ja Ossi oli silloin tullut mun mielestä FC:stä sinne ja silloin Jenkeissä semmoinen erikoishomma, että sun ajokortit pitää uusia osavaltiosta, mitä käydään niin hakee uusia. Ei saa muuten ajaa. Ja sitten Ossi sanoi, että hei, mennään käymään tuolla hoitaa ajokortit meille ja sitten yhdellä mun jengin kaverille. Ja tulee hakemaan meitä tuosta kyytiin. Ja sitten tuli Jeff Carter upouuden bilikan siihen, Porschella siihen Kajanel hakee meidät. Eihän mä silloin tiedä, kuka Carter on, mutta mennään mestoille ja sitten siellä on ihan kaikki Philadelphia ja muutkin ihmiset hakemassa ajokorttia tuntui siltä. Ja mulla on ollut aina vähän huono pinna silleen, niin kuin odottaa, jos on niin kuin arvovaltaisempi vierailta ja mä en puhu itsestäni. Mutta mulla oli semmoinen fiilis, että kyllä Carteria niin Ossi pitää saada ajokortit nyt vähän nopeammin. Me oltiin siinä venäytyä, ne ei käyttänyt siis niiden omaa korttia hyväksi siinä. Ja varmaan sen verran nöyriä kundeja, niin mä menin käymään sitten siellä managerin officessa siellä takaisin, semmoisista liukuovista ja siellä oli semmoinen manageri nimeltä kuin Crystal, semmoinen vanhempi nainen ja mä Crystalin kanssa käytiin semmoinen. Oliko tämä nyt varmasti autoliikkeen, että oli Crystal? It's a different club that one, buddy. Niin Crystal siinä hetken aikaa juttelin mun kanssa ja se rupesi toimii ja Carteri sai aika nopeasti ajokortin ja sitten menee hetki ja sitten meitä kysytään, että voidaanko me palvella teitä uudestaan jotenkin. Mä sanoin, we're waiting for the fax. Ja mä näin, kun Crystal lähti menee se office, että mä näin, kun faksi rupesi laulaa, niin mä olin ihan varma, että se on Arizonasta Ossi ajokorttilupa. Ja mähän painelin sinne Crystalin huoneeseen ihan kuin mä olisin ollut siellä duunissa. Ja mä ajattelin, että Crystal, we got the fax from Arizona, can we hurry up now? Ja on vähän aina sai chatin ja Crystal heitti muuten Ossi sitten vielä hima. se oli hyvä, mutta siihen liittyy kyllä toinen homma, että kun tämä ajokortti ei ollut, niin meidän piti hakea tämä Ossin Mersu, joka oli lähetetty. Se oli lähetetty New Jerseyn puolelle, se AMG Mersu, se piti hakea sieltä ja me mentiin hakea sitä. Ja ensinnäkin kun auto tuli, niin se oli jossain säilytyksessä, niin tämä säilytysfirma, Malikki Motors, oli päättänyt, että Ossin AMG Mersu näyttää paremmalta, kun siinä on Malikki Motorsin tarra. Niin ne oli vetänyt se siihen kussatta sen viereen, tiedätkö? Ossi kävi vähän kuumana, ei mitään, ja antaa mulle Cherokee-avaimet ja hyppää itse siihen AMG Mersu ja sanoi, että nyt ajetaan salakuljetetaan autot tuonne Filiin. Miksi salakuljettaa? No mulla ei ollut korttia ja Ossille ei ollut korttia ja varsinkaan kun sulla ei ole mitään korttia siellä Jenkeissä, niin sehän on täysin kielletty ajaa. Niin me jouduttiin vetää Kime Timosen luokse välikahville. Mentiin Kimelle, Kime pani Starbucks-kupit meille pöytään ja hyvän lots of sugar, lots of cream coffee siihen meille. Ja
juotiin kaavit ja sanoin, että olette kyllä hurjia poikia, että ilman korttia täällä ajelette. Ja siinä me lähdettiin sitten, mutta kun Fili, kun sä painat, niin sun pitää vetää niiden tullien läpi. Niin me oltiin aivan paniikista, mitä jos sä jäät siihen ja näin, mutta loppu hyvin, kaikki hyvin, saatiin autot ja autot oja yli ja saatiin ajokortit kundeille ja päästiin itse New Yorkiin. Ai. Hei, loppu lähenee valitettavasti. Kyllä, joo, tässä on painettu taas hommia. Kiitos tuhannesti näistä hulluista läpistä. Aivan mieletön setti. Kyllä, aika rientää jälleen kerran. Meillä on vielä tässä yksi osuus tulossa, mutta ennen kuin mennään ehkä siihen, niin semmoinen kyssäri, kun äijäkin on kuitenkin kuunnellut näitä jaksoja, ja sulla on aika paljon nimiä löytyy tuolta myöskin omalta kyllä listalta, niin olisiko sulla heittää hei Shout out record for sure. Ai seuraava vieras vai? Niin, niin. Seuraava, mutta toivon. Semmoinen ehdotus, keneltä, niin kuin, kuka olisi vähän semmoinen niin kuin ehkä boksin ulkopuolelta, tai keneltä haluaisit kuulla jargoni? Ai vitsi, noit olisi kova, mutta jos te saisitte Nybundaksen Tompan tänne. Siitä varmaan moni haluaisi kuulla, mutta mä en tiedä, onko se valmis vielä jargoniin. Sitten toinen, ehkä ketä mä lähtisin niin kuin havittelemaan, niin on kyllä ehkä, että ottakaa joku huoltaja. Ottakaa joku kova huoltaja tänne. Semmoinen, joka on nähnyt ja kuullut ja ollut mukana pitkään. Että mistä kopista sitten löytyy se teidän favoritti. Niin ottakaa semmoinen. Ja mä veikkaan, että se on sen verran boksi ulkopuolella, että siinä voi... Kun se ei kuitenkaan todennäköisesti itsekään, sen ei tarvitse kuin terottaa. niin, tämä siis niin kuin hyvällä kyllä, tavalla. Kyllä, niin. Ei tarvitse tiedä, että se sitä painetta ottaa just siitä näin voittamisesta ja häviämisestä. Totta kai se on yksi joukkueen osa ja tärkeä, ehkä kyllä, tärkeä. Tärkein. On. Niin, niistä on aina pidetty huolta ja niistä on aina pitää huolta. Niin mä ehkä ottakaa semmoinen, pähkääkää hetki, että kuka olisi semmoinen hyvä huoltaja. Erittäin hyvä. Ottakaa se, siinä on kyllä. No hei, viimeinen osio, sana-assosiaatio. Oletko valmis, Samuli Mykkänen? On mä valmis. Ensimmäinen. Sä voit siis yhdellä sanalla tai voit kertoa myös taustaa vähän pidemminkin. Sillitys. Lainaa kama, tällä palauta. Tölö. Hima. Stadislangi. Tärkeä. Muoti. Vielä tärkeämpi. Jääkiekko. Oleellinen osa elämää. Helsingin yöelämä. Huonoa. Frisbee golf. Hieno laji, kannattaa testaa. Bob Marley. Amazing. Yleisurheilu. Aika paha. No, Golden League. Blanco Memories. Every Sunday. Ja viimeinen, kurantti. Tämä teidän ohjelma. Hei. Kiitos äijät. Oli huikeat. Kiitos. Nyt voi sanoa, että tarinaa tuli. Ja tässä joutui välillä olemaan itse sille ihan kuunteluoppilaana jälleen kerran. Mutta huikeeta tarinaa. Siisti nähdä, tiedät sä, että tuolla maailmallakin, missä ei ehkä usko, että lätkä on niin kuin siitä voi saada rahaa ja ammatin, niin tässä oli elävä esimerkki siitä, että sekin onnistuu. Kyllä, ja kyllähän se voisi periaatteessa kuvitella, että Montrealin kokoisessa mestassa, niin no, ehkä sieltä nyt kuitenkin rahaa voi saada, mutta että sielläkin niitä tasoja ja erilaisia liigoja löytyy kyllä. Ei IPellä ehkä riittäisi, no, kävi itse asiassa salilla eilen kyllä, mutta ei vielä tällä hauiksella en lähtisi tuohon liigaan, niin kuin tuossa tuli todettua. Eikö sulla ole 60 maaliigaa, että millä sä voisit edes lähteä siihen? Ei, joku parikymmentä. No, minkäs teet? Mut huikea äijä, huikea ulosanti, niin kuin kiva kuunnella, tuommoinen pehmonen ääni, vähän tuommoinen nallekarhumainen kuin olemus muutenkin, niin kiva, huomasin itse tässä tuijottelin vaan yhtäkkiä, niin pitikö munkin kysyä tässä jotain, tuli muutaman kerran semmoinen fiilis, että havahduin vähän itsekin, että jäin vaan kuuntelemaan ja vähän niin kuin lumouduin siihen tarinaan. Kyllä, en yhtä ihmettele, että on 16-vuotiaana jo jono ohi pystynyt hoitamaan muuta muistavänkin. Kyllä. Supliikkimies, showmies, isoin elkein. Kyllä, mucho respecto. Kyllä, juuri näin. Mutta hei, olisiko meidän tämän viikon keskiviikon jargonit tässä? Kyllä, hei. Ja käykää hei Instagramissa jargoni.jargoni sivulla niin äänestämässä kuukauden jaksoa. Sieltä saa äänestyksen kerran, niin sieltä voi voittaa jotain pientä kivaa.
Mitä pientä kivaa? Mietitäänkö me joku kiva Jargonin ylläri tuotepaketti? Se siihen voisi olla ihan jees. Ja kiitos Iskulle. Tässä sohvalla on ollut oikein mukava heittää Jargonia. Äijä näyttää hyvältä kyllä. Toi sohva sopii hyvin tähän luukkiin. Et kiitos Isku. Kiitos teille. Kiitos Illegal Vision. Sitten vaan viimeistä slogania kohti. Ota se taas. Sulla on hyvä rytmi siinä ollut tässä viime aikoinakin. Niin anna mennä vaan kuunteluoppilana vaan. Jargoni, tehdään mitä halutaan. Parempi, koska erilainen.